Mä voin katsoa sen kohta, kun mä meen katsoa sen Discordin. Oi! No niin. Tää rouva varmaan kattoo jotain lemmenlaivaa taas. Joo, no. Se oli mulla tota... Mulla on melkein 300. Ah, okei. Okay. Mä katsoin, kun se hyppi. Oho. Mitä sulla Arminen kävi siellä hypyssä äsken? Mä tulin sen oikein vähän sillä reilummin ja sit mä meinasin ajaa sua perään, niin mä väistin sit sua ja sit mä heilasin siihen tolppaan. Sen takia otin sille oikealle sivuun, että sä pääset tulee sieltä ohitte mun. Mä otin ajattelin... vähän turhan tarkan linjan vaan itse siihen. Joo, okei. Okay. Nyt onkin mielenkiintoinen, herra jumala, tää on ihan joku kärrypolku täältä poijaskin varikolta. Se on ihan normaali. Se pitäis toimia tämä overlay. Heitetaso on tuolla. Asetukset. Joo, siellä lukee peitetaso. Pelitila, peliasetukset, pelitila, peitetaso. Pelitila. Irta, dash panel. Auto, asetta korta. Mitä sä etit? Sitä, et sais nimet näkyy. Pelitaso. Discordin, hetkenä puhuu, niin vielä kolmoja puhuu. Peliasetukset, pelitila, siellä saa valittua. Joo. Peittas on päällä. Näytä käynnissä olevan pelitilaviestinä. Näytä voi keksiä, että missä sitä pitäisi näkyä. Asetukset. Oho. No niin, nyt näkyy. Mutta missä ne näkyy? Ei, sori. Näkyy väärässä paikkaa, näkyy tässä mun näytössä. Jota niinku, et saa yhden kierroksen hyvää, niin tommoset pikku. Voi vittu. Oi. Ai yhden hyvää. Niin, tähän heti lähdössä tuolta niinku, saa takkympää etuun. Voi vittu, teillä on kovaa, ihan sama Melkkiläkin teki, kovaa on leikki. Kärjet. Tää ei oo leikkiä. Ei todellakaan. Pare. Ei mitään.
Ootalmi. Ei nyt ei pysty. Pystyy, pystyy. Tee vitussa se, jäät mukaan tuolla. Yritin tuolla astin perästä on neulasi, niin mä oon ollut saman linjan, eihän nyt mennyt lähellekin. Odota vaan mä. Nuli nopea. Lähi sun perään. Siin joutuu ajaa ylinopeutta. Niin joutuu, kun aste lähtee. Kun lähtee täältä edestä. Mun mielestä teistä muutenkin osaa ajaa ylinopeutta täällä ihan radallakin. Niillä on vähemmän painoa autossa ja isompi moottori ja mitä kaikkea. Piikkipyörät ja... Tässä siellä on vaan vittu älliä liikaa tossa ratin ja penkin välissä. Sehän se taitaa valitettavasti. Siinä pitää olla tarpeeksi vähän. Tää oli reikä päässä vaan vetää. Pyrissä! Heti tästä tulee liukkaampi kyllä, kun pari kierrosta ajaa. Niin on. Hidas. Kaksi. No joo, meni ihan vituiks toi. Niin meni. Kuka puhuu? Oi oi! Ihan käteen vittu.
Ihan oikasin liikaa. Ajaa! Kaasu on pohja! Oli, ei oo lokkari kaasulle enää. Oho! Oho! Se peräutit sieltä, älä justas takaa. Pakkia päälle, kato. Vittu. Kaasu pohja. No niin, kuka on täällä? Kuka lähettää? Ei lisää tule. Tää tulis vielä maaliviivalta ainakin lähtee meikäläinen nyt sinnepäin. Sama vika. Joo, tulossa ollu. Tää on ihan sairaan liuta. Vittu vihdoin, 19.5. Vittu, okay. Pääsin alle 20 vihdoin ja viimein. Tää varsinkin on liuta. Joo. Hyvä, hyvä. Vittu liukuu vähän. Vittu vihdoin, se on kyllä mahtia. Ei vittu. Tolleen tuuttoja. Noniin. Mennään tarjoa. Vie tulee herran jaa. Mennään tappumaan pojat. Oi, oi, oi. Sori. Teekö mennä kahteen riviin ja... Mä menen kyllä tänne taimaisen riviin suosiolla. Täytyy varmaan vähän peruuttaa. Mä oon muista takana. Noin. Kata siihen järpit. Ah. Ollaan aika takana kyllä kaikki. Niin pitääkin, kun tuossa tolppa tossa, niin tää on ihan hyvä. Joo. Koska? Kuka lähettää? Lähetetään. Ottakaa vähän, mäkin tuun siihen riviin. Tää tuli vielä pari. Ei näy, ei näy, ei näy, ei näy, ei näy. Vaan vasikkoa kaikki paikka. Kuka siinä mun oikealla puolella? Ihan tuolla, niinku paalolla. Minä. Miksi on Mikko? Jaa. Tullaan, me tullaan! Tulkaa, tulkoon. Näköjään vielä. Onko nyt kaikki? Kaksi autoa vie. Missä asti sä oot? Kuka se sit olikin? 20 sekuntia. Siellä on neulasilmässä yksi ainakin tulos. Vittu, niin, pitää ottaa pyöt kiinni. Nyt Sami 15 sekkaa. Nyt lähti. Riviä. Almi, kiristä sen sun kypärän nauhan. Joo, mulla on kiinni jo. No tupakin niin. Saa sammuttaa, puhelimet pois. Joo, eikö, ei mä tupakoinkin. No, vittu kukaan. Almi lähtee. Mulla on semmonen fiilis, että Almi lähtee. Vie yks tulee. Selviä ruudus. Joko, sanokaa sitten, kun on valmista. Nyt odotellaanko me vielä jotain vai? Ei, ku... Ei. 3, 2, 1, aja! Voi mä sanoin, niin. Almi vaan lähti. Ois voinut laittaa vaihteen silmään, jos on lähtenyt paremmin. Mitä se? Hyppärä. Kohta mun täytyy yrittää saada toi yksi juttu kuntoon. Ai ai! Yksi juttu kuntoon, mä menen. Perkele, aika kaunis. Vittu! Vittu, mitä meihemi tuo takana on! Otetaanko uus lähtö? Joo, mä yritin tulla varikasta. Ajetaan kaks kierrosta nyt vuotta. Se on siinä ennen sitä nyppylää on se kuormautuminen, ei kun toi pyöräkuormaa rengas siinä, niin aika paha. Oi vittu! Sori. Vittu, täs tukehtuu tässä pölyssä. Vittu, voin tota siirtää. Mistä se lukii? Eikö nyt se on lukittu? Noniin. Joo, oli hyvä lähtö siirtää. Muuten. Aspi pitää tappaa. Miksi ne on tota liikutettua tuolta? Mä en näe Aspia ja Gunnaria ollenkaan. No ne on eri servulla niin sanotusti. No voi niin vittu, se ihmekkä tästä odoteltiin ja ihmeteltiin ettei. No kai ne siellä viivolla sit oli kumminkin. Niin, ne ei oo Kiina omalla viivolla ja... ei uskois, ei. Mitä vittu, miksi mä oon tota siirretty tuolta taas. Relaatio boksi voi siirtää, juu. Tää voi siirtää, juu. Telemetriä lappu voi siirtää, juu. Almi, mä tiedän miten tässä. Ei voi siirtää. Pitää tulla tää. Mä tiedän miten mä sen pääsen sun ohi tästä.
Ai tässä vai? Siirrytään tulee incidentit. Tällä. Joo joo johonkin. Et se ois incidentit. Sori vähän joutuu. Huomaat sä? Mihin tulee se incidentti näkyviin? Se on siellä standin. Ai! Mene läppäin. Nyt! Vittu kun sä työnnät! No sähän tulit siihen väliin, niin mene nyt sit! Ei se näy enää missään. Nyt! Melkellä kuolee tonne päätyy suoraan. Niin kuolee, lähtee tukka päästä nyt. Se on sitten eniten pomppuja tuolla, niin sille puolella. No, mutta tästä suoraan radalle. Niin, mä oon sen ja täällä hajoa. Mä en oo niin nopea noikkelu. Moottori hajos. Eipä sä oot mistä itseäsi. Se on toi. Se löytyy. Siis limitti on 17. Oi saakin. Sori. Noni, nyt mut hylä. Noni, eikö nyt? Mä tulin liikaa takaspäin. Eikö tota saa nyt tuot liikkuu? Korrenti vähän eteenpäin. Otetaan vähän eteenpäin. Toi tolppa tuo oikealla näkyy, siinä olisi niinku se lähtöviivu. Ei, kolme minuuttia aikaa. No mennään tossa. Olkoon sitten. Koittakaa tuu. Mikä sääntää? Kuka kukakin lähtee liikkeelle? Kaasupohja kakkonen vai? Joo. Mä huomasin, että mistä ykkösiä painaa vaan kaasulle, niin lähtee paljon. Äsken ei kyllä irronnut yhtään silleen kakkosella kaasupohja. Niin, se on nurmikolla rupee lyömään tyhjää, kato, se on liukas. Joo. Onko teillä kytki muka? Oh. Totta kai. Vittu, mistä semmonen laitetaan? Kytki asetuksesta. Se on se vasemmanpuolinen polji. Ne. Ei mulla ole. Eli mulla asetukset jotenkin. Okay. Joo, sulla, sä et oo kalibroinut sitä, kato. Joo. Tai kyllä kytkin. Se on hei ruohonleikkuri, se on se jarru kytkin samassa. Vittu, menee ohitte kaikki. Joko. Tuosta tulee nyt kaksi ainakin. Missä? Nyt tuli rivi pari. No niin, sanokaa, kun olette valmiina. Mitäs, missä mä olin äsken? Ajakomennolla lähtee. Mä voin sanoa, koska sitten... Koska? Sano, joko. No niin, sano vaan. 3, 2, 1, aja! Joo, tää ei kyllä jäi nurmikolle ihan täällä. Radio check. Spotter, radio check. Midline speed limit is 48 kilometers per hour. All clear on pit exit, you can push now. Rekkaaseen. Tuolta oikealta on ihan vitun vaikea lähteä. Kyllä niinku sillä. Kalmi jarruta vähän. Perät vai? No. Ei no ei tässä on 3 minuuttia. Tai vajaa minuutti aika. Ei. No jännän näköinen kojan keulo tuli ihan sisälle asti. Kyvin kylä. Kylläkin luutio, voisi kokeilemaan, tuleeko tänne asti. Check the flags out, 22nd place. Se oli praktisen. The track temperature is increasing. It's now 33 Celsius. Pääsin aikaa joo, kyllä. No. Kärki on vähän hitaampi kuin
eilen, mutta taas se kaikki on rakastu. Exit looks clear. Okay, Josh, we've got 3 laps to get the job done, mate. Ai oikein, kolmatta kierros. Kannattaa kaataa sillä ekalla kierroksella, niin pääsee ajaan suoraan siitä. Joutuu vaan istuu kauemmin ja odottaa, että se aika loppuu. Kun jatko peli. Se on tosi. Parempi se on vaan reena. Jos ei se nopeene vaikka kuinka reenaa, niin... No joo. Täällä ei ainakaan tapahtunut mitään kehitystä. Multa tapahtui iso hyppäys nyt jostain syystä. Mulle ei ku tasaantunut, mä vedän tasaisia kierrosaikoja, mutta ei oo nopeeta. Vittu aivan käteen. Niin mitä? Menikö niinku 17 kumminkin? Ei mee lähellekään. Ei ollut kelläkään tuo harjoituksessakaan 17, että... Niin vittuja seinää, vittu. Vittu kun jää tonne kiinni, muuta menee hyvin. Eka se on liukas ja nyt se jää kiinni jonnekin. Tää on ihan mahtava. Hyvin pystyy keskittyä ajamiseen taas. Mä aina kiinnostaa noin, jotka sanoo, että ei tuu mitään, että aika on jotakin. Ei oo. Tää sanoo sijoituskin, sanoo ihan samaa. No paljon sulla on sijoitus? Noin. 16. No, 17. Bad luck, Josh. Take your time. Start it back up. Get back in the race. He's made an exit. Pull them into pit to serve the penalty. Please make a stop and go here. Oh.
Arminen. Mikä mättää? Ei tuu, ei tuu. On kyllä erikoinen, jos vetää rajoittimeen, niin se nopeus nousee koko ajan, vaikka se vetää rajoittimeen. Ai että! Kuulokin. Viimeinen kuin 18.2, mutta mikäs Melkilälle tuli, kun jäi noin paljon? Come into service penalty in the next two laps. Tämä ei mitään. 17.5. Onne. Helvetti. Onne. Onne. 20. On optimaalinen. Onne armi se optimaalinen. Onne sama. Se meni sekaisin Peterin. Mulla on 17.2. Okei. Nyt te päästä niin kovaa sen. Kaasu vaan. Lisää kaasu vaan ja... Joka paikkaa vaan. Nyt tässä... mä odonen taas. Niin. Missä sä jäät? Joka paikka. Ai minä? Kaasu vaan. Jo, niin, missä sä jäät? Joka paikka. Kaasu vaan. Mutta siittiin mä tulee kolme. Haksa täällä. Kaks on merkattuna. Katsotaan ne menee pää kolme. Niin. Se on hyvä. Mä väännän tästä ilmeisesti toi Josua ja Tuomisen kanssa. Mä luulen, mä väännän ihan yksilöllisiä kaikkien perässä. Eikö tuotte, tää menee joka toinen menee aina. Voi paska. Norgram, Tommi. Kiviojakin ajaa kovaa. Ajaa. Kaikki ajaa lujaa, joo. Jerppikin aina vai sepittää, silti se vetää kovaa. Niin kato, alkuviikosta julkaistiin niin 18 aikoin, niin ne oli vittu harvalla jätkällä. Nyt on taulu vittu satana puolet jo 18 aikoin. Joo. No. Ei joku on optimio toi 18.7. Oho, 19.5 hei. No mut äsken mä löysin sekunnin jostain, mä tiedän minkä. Joo, mullakin overallista kattoo, 18.7 on ollut joskus, sitä on banaani. Tän hetkinen. Kerrotaan, mutta kun me on tässä siirtynyt tohon kolmen näytösysteemi, niin minkä takia tää vaihtaa tän näytön niinku tässä ollut jo keskipäin? Joo, hirmo tälläkin tekee samaa. No niinku nytkin puuttuu toi alaosa tosta. Vaikka me starttasin tänne, niin tää oli ihan ok. Ai tuolla näkyy jätket. Joo, mutta ei saa näkyy tähän VR-näyttöön, mutta toi tää nyt muutenkin päivittää jotenkin ihmeellisesti. Mulla räpsähtää tää VR-lla sit koko tossa muutamassa kohtaa aina sillä lailla. Kyllä on ihan täällä vasemmassa kulmassa. Tuijota teteen, että sä näyt. Se tuppuu se auto. Se on tuolla varmaan. Jotain GTS-ilmoituksia tänne Discordin vaikka. Restart it, get the clutch in next time. Kaikki josta muistaa. Ei auta. Joku laittaa sinne. Laita kaikille, niin sillä tulee vaikka. Heitä puhelin jonkkaan. Lopeta sähköpostit ja... Onks toi Aspi sun kovin aika, mitä sä oot ikinä olla? Oh. Arvelit, nyt alkaa olla kova setti. Oho, vittu 17.5. Kyllä vähän 17.6 taisi olla edellinen ennätys. Mennään vakoilemaan. Niin Aspilla. Niin joo. Niin varmaan oli. Ne on ollut sillä. Tulisiko tästä väkimäärästä jo 3 hiittiä todennäköisesti? Ei joku 2. Niin vielä on ilmoitus, mutta... Paljonko hiittiä otetaan? Ei kai 10 otetaan. That's the end of the session. P22. 20. 11. Tuli 3 hiitti. Tähän sotkee pakan sit ihan täysin. Niin.
niin. Jee. Makoilee, mitä se on. Ai meikäläinen pääsi kiittää hekaa sitten. Mitä helvettiä? Kuuluuko mua lurmikolla? Kuuluu. Kuuluu. Kasata lähtö suoraan tällainen. Tää? Joo. Nopeeseen oikeeseen, sitten ne kaksi hyppyy siinä perässä. Niin sinne alamäkeen. Takimmaisesta takapiikistä ei, lähtee. Mä tuun jonkun perässä, ei saatana. Siinä on se vasemmalla on siis se neulasilmä siinä näkyy. Että kaasua joka paikka. Vittu mä eksyn tässä satana vitu pellolla. Sinne vaan silmät kiinni. Suoraan vaan, tossa on pari töyssyä tossa matkalla. Mä huomaan, että se on möykkinen pellu. Ja sanon sen verran, että nää tulee nää kaikki meidän oikealla puolella olijat tulee ihan saatana pitkälle aina tosta mutkasta läpi. Et mä jäät ihan ulkoreunaa pitkin vaan, niin säästytpä ehkä. Ja kaasua vaan. Ja nostat vähän, niin pääsit sisältä ohi. Ne voi tulee 15.90. Ei jumalauta. Puuttuuks siellä joku nyt grillistä? Mikko puuttuu, Merkkelä. Onko paskalla? Ei, kun se meni paskat housuun, kun se luuli, että se pääsee ajaa mua vastaan. The air temp is 18. Kolmeakin jarrusta. Aspi tuli siihen. No niin. Go. Oi. No niin, elikkä. Melkkänä lähdöstä. Just joo, elikkä pellolta lähdetään. Joo. Viitalla tulee hienosti. Hyvä josu. Ai, ai. Merkkelä otti vähän betoneen. Äijät antaa ilmatteeks välimatkaa Aspille. Hyvä, kun on tottunut lähtee tuolta ulkokaarteesta, niin saa tässä asioita, mitä sä haluat. Miten Kuisma tuli tuolta noin vitun kovaa? No, kuten sä lähtee niin alun. Se sattunut lähtee tuolta ulkoreunasta jo, niin nyt joka kerta lähtee aina samasta paikasta. Great time. Great clear. Ja valutaan Aspi tuonne. Oi. Ihan tarkoituksella. One side click. Elikkä joku tulee sisäreunaan. Toi kurvi ja toi äskenen toi maalisuora, tai maaliviivaan tultava kurvi, niin se on semmonen, että jos sä ajaudut siin ulos, niin siinä ei kyllä voi niinku vaan vetää lähellä betoni, siellä on aina kaveri siellä välillä. Niin on, niin joo. Niin kun tää on ihan vitu mielelläni kaskalla. Toi ja sit se maaliviivaan uisoo. Maaliviivan jälkeen joutuu sit varmaan luovuttaa viimeistään paikalle. Kasinumerolla on vähän optimistiin toi vauhti tohon neulemille. Kukas oli kasi? Olit sä nostamaan? Herttinen aika kohta. Kyllä mä nostin. Ei tarvitse. Noni, mitäs sit? Mulla on ainakin sinne, onks se kasimutka just sinne takasuoralle, niin mä en saa autoa välillä poikittain sinne, niin. Sido vaikka vähän mieluummin sinne. Joo. Oli hyvin toi. Oli hyvä kiertaika. Aspi ei tavata enää vittu kukaan, se meni nyt siinä. Jos ei vedä sisäpakkaan tai jotain muuta. Niin, se on aina. Nemoottori kumminkin. Hyvä Josu, ei jää nouse. Vittu kun... Kauhea vittu ripuilu, että yrittää pysyä noitten perässä, niin ei vittu anna mitään toivoa. Vippakierros ei mitään hätää. Onko vippa? Ei, ei varmaan. No kyllä noin vielä kaikki tulee tuolta ohi. Saatana kun tuurin on saatu pari sijoitusta. Se on puolta. Nyt ajetetään kyllä niin villi linjaa tää vittu, mä en ymmärrä sanon lainkaan. Hyvä, että nyt joskus näkee mitä linjaa sitä ajetaan. Hyvä, kun tän jää tätä pölyä. Banaali voi arvat siitä, mitä tietä pitää mennä. Seuraa sitä vaaleampaa kohtaa siinä. Ei täällä. Aski valuu tää pitkin poikin. The
has just done a 119.4. The car in front has just done a 118.0. Okay, Josh, you're halfway home. Your fuel is fine. Mistä kun kolme menee jatkoon, että jos se on siinä nurkilla, niin kannattaa miettiä, että hölmöileekö vai mitä tekee. Joo. Melkkilän ei kannata ihan näin. Varmaan tästä kasipaikalta ei tarvitse paljon miettiä. Ei siitä lisää kaasua vaan ja vähän päälle. Joka paikkaa. No Mikko melkein jätti jo renkaansa tonne betoniin. Niin mä. Nyt on kapinaa. Kannattaa et voi. Kestääkö Viitalan tipo? Joo ei. Niin. Kierrosaika sanois, että ehkä ei. Jai tulee merkillä tiukasti sisälle, ei. Vähän pomppi. Joo. Josu on ihan täällä näin haaskalla. Todella vittu, 10 kilometrin päässä haaskalla. Vittu. Luokaa nyt vaan painet sinne, ne ajaa toisessa vittu pihalla. Ei, niin. Ei tässä ole mitään mitä helvetti toivoa muuten. Kivasitte nyt itse, kun mä yritin vähän. No joo, joo vittu. Parhaas mukaan yrittää tuoda hiukan hiilostaa. Ai ai, ei. Ei, hienosti pysähtyy. Ja siis kyllä tota pystyy ajaa tota kisakierrosta 17, mutta se vaatii sen pikkusen etumaan. Pääseekö tää vittu ikinä vaan tätä hommaa maaliin? Sori! Sieltä kauempaa. Vittu mikä toi. Josu neljäntenä, hyvä. No vitu hyvä tuuri kun... Menee jutella myöhemmin. Pysyy just tiellä. Joo, tiellä. Lähdössä kun kolaroo, niin sitten on ihan turha enää yrittää kyllä. Joo, se kun jää tuossa vähän tosta porukasta ja meikäläisen ajotaidolle ei ikinä ketään saa kissaa tuolla. Sen kun... Onks pohja äijäsarjaa vai kakkosryhmää? Rimpuilee vaan. Kakkosryhmää. Se voitti viime vuonna katon, niin... Tippu äijäsarjaa. Ketä siellä nyt ajaa, mistä mä pääsen seuraamaan sitä lähtöä? Frassehan siellä on nyt. Frasse on se. Suuri suosikki. Frasse kannattaa seurata, se on mielenkiintoista. Joo, se osaa homma. Mikä se oli jatko? Kolme. Ai meinaa, että olette suoreet alunaa. Mut se saattaa mennä enemmän kuin kolme. Ei itse oikein. Tarkuu kaikilta. Se lähtee oikeesti tuot sakeli. Toiset lähtee nurmikolta, toiset hiekalta. Oi jumala, on tää villi. Villi puuhaa. Siitä. Tuo, niinku, tuo mistä toi Frasse tuli, se ei ollenkaan oikein hyppyreitäkään. Se on paras paikka lähteä vaan. Aika siististi menee pojat. Niin menee. Tämähän on niinku tylsää katsoa. Joo. Almi järjestää. Missä on kaikki meihemit he ystävät hyvät? Miten voi olla, että Frassehan on ajan? Missä on vähän mahdollisuutta siihen? Siellä on jollain komia Hawaii-väritteinä auto. Luulis häikäsevä toi tisustan väri pikkasen silmiin. Onks se Mika näytä? On tie varmaan tietenkin. Täällä on oikein tämmönen herrasmies lähtö. Oo, kyllä se nyt näyttää tiivistävän kun... Ainakin kolmen... Kohta se kolmen kopla vetää itse snippuun. Nyt on lähellä. No nyt näkyy tuolla perällä oleva jo. Siinä on vähän tuota normaalimman näköistä meininki. Mikalla oli niin kirkkaan värinen auto, että se vaan imi muita. Katoja siinä jatkoon meni, että pelaa itsensä pilaa. Joo, kohta. Mut nyt pääsi hyvin Frassesen tai tosta hiukan turvallisemmalla vedellä. Joo, että tää kakkonen ja kolmonen kolauttelee itsensä vielä jatkosta pois. Niin, hyvin lähellä ollaan ainakin semmos tilanne. Sano mun sanana. Sen verran kettu, että se ei varmaan töitä. Oma kenenpä itse. Teillä on Kari ja Teemu. Aika turvallinen siinä kyllä. Jatkopaikka. Tietenkin. Mullakin kävi äsken 0.01 sekuntia mielessä. Niin siellä on Jerkki ja Pomia. Melkkilän ohittanut. Se kuulosti niin tyhmältä, että mä en päästänyt. Jervil on toi Hawaii-auto, se on komia. Komia värinen. Jerppikin tulee aika ruuja. Eikö se ollut kukkaisauto vielä eilen? Mun mielestä se on kukkaisauto. Oh, voi olla, mut se näyttää niin tuolta jo Hawaii tommoset saakeli sillä helvetin hatuulta. Eikö se ole sama asia Hawaii-paita ja toi... Oh, no, no, sitä mä just tarkoitin sitä kukkahattua, mikä niillä on se saakeli seppele.
sitä juuri, sen näköinen. Pitääks meidän Kari huomenna ottaa jotkut kukkaispaidatkin päälle sitten, et... Hyvät väädöt on kyllä kakkossijasta. Oh. Kyllä siinä on hyvät mahdollisuudet siellä takaa, joku nousee. Niin on. Tossa just siitä, kaverit menee niin lähelle. Ohja ilmassa osutte toisiin. Juuri näin. Just toi ja siinä. Hei, pelasti hyvä. Hyvin pysy käsissä. Siitä oli jo vähän niinku lähellä. No oliks tää leikki niinku käytännössä tässä, et periaatteessa kolme menee näistä jatkoon ja sillä sitten oli. Joo. Yhteensä 14 pääsee, elikkä joo, 5-5-4. Niin kyllä sä Josu pääset sieltä. Niin sitä mä meinasin, että mä muuten jotain muut leikkimään, jos toi. Todennäköisesti kisassa vissiin Korpella puhuu, että saattaa päästä useampi jatkoon tosta. No kolme on aika vähän. No erittäin vähän. No mun mielestä siinä olisi hyvä edelleenkin se consolidation round, pääsis niinku. Jos nyt joku vähäkään parempi sieltä joutuu kolaroinnin uhreksi, sanotaanko näin. Niin se on just sillä. Kyllä olisi se yks mahis vielä. Se Korpela puhuu, että se striimi menisi niin hirveän pitkäksi sitten jossain tilanteessa, jos enemmän pääsee jatkoon, että kukaan ei jaksa kattella tuommoista. No kyllähän nyt tämmöstä jaksaa kattella. No luulis. Niin ja muuten on aika... Mieluummin kattoo, kun aika... jotain Formula F3 on joutu. Niin aika jämpöä joku riimit muuten, sillä on aika hätäisiä sessioita. Kaipa siinä yks vähän pitempikin voisi olla välissä. Niin, kenelle tätä tehdään, katsojille? Niin, katsojille vai kuljettajille? Niin. Jos tääkin olisi 10 kierrosta, niin ei tässä ne oikein enää mikään muuttuisi sitten. Paitsi riittää varmaan tapahtuu. Jermi rupee varmistuneen tuo, kun mä saan kiinni. Kato, Teemu sieltä pääs. Kari jätti sen tilan sille. En mä hölmöilin. Ei vittu, Russell ei sitä sano sillan päällä, eiku aina päällä. Mä oon aina tolleen. Se vetää aina siitä. Vittu tonne saatana jumiin. Oi jumalauta. Se on sun auton paikka selvästi. Se on yleensä. Nyt kävi tuuri, ettei. Ei joutunut sinne. Tolle. Mitä meillä on? Kolmos heitti vielä sitten. Joo. On se ihan tiukka ja Mannilla ojaa sekunnin sisään, koska on kolme maali. Liian tiukka ja ai saakeli. Saa siinä ajaa. The track temp is 15 Celsius. The air temp is 18 Celsius. Okay, Josh, are you ready? Watch for the lights. Ketä siellä nyt ajaa sitten? Go! 2 liters remaining. Resultseista. No mä yritän ymmärtää sitä, se on niin saatana monimutkainen. Heat 1, Heat 2, Heat 3. Mannila, Arminen, Kivioja. Arminen, Kivioja, JNE. Juu. Oi, oi, menee. Tää on paha nää hypyt. Oi, ja ulos. Se on paha, kun joku jarruttaa tohon hyppyyn ja joku vetää täysillä. No, vaikka kuinka itse yritti nyt varoa, ettei tuu kolhuja, niin tässä on lopputulos. Täällä viimeisen. Arminen painaa kärjes siis. Juu. Tossa on tullut. Oi. Sit kun vähän osutaa takana, niin rako kasvaa vaan. Noin. Ja rako kasvaa. Joo, Arminen... No joka kerta kun joku vähän osuu, niin... Niin. Siinä häviää aika usein. Ja tarpeeksi lujaa tökätään, niin se lentäis katolle. Tässä on vielä hyvät väännöt kolmospaikasta kyllä. Voi vittu, ei kääntynyt. Ei. Perkele. Toi neulasilma on kyllä vittu reilun paikka ohittaa tommoselle. Heitetään vehje peräinen eli uuta vaan pommikylkeä ja kaas uudesta. Joo. Lajin luode. No en tiiä. On se oi, kato oikeetkin kisoi, saman samalla tullut. Ei, vittu vaan se saa mukaan. Suoraan. Kylkeä sitten. Kyljellä liuku joku sinne. Tää noitte Korpela ja noitten asia, nehän ne kattoo sitten, että tuleeko rankkua. Ja ei niitä kattele, 3 viikon päästä katellaan ja... Niin on, saatana. Ihan rätkisesti.
Odotetaan, tuleeko protestia joltakin ja sitten ruvetaan tutkiin. Eihän sieltä, saako sinne joku protesti? Ei se mitään protestiinsa laittaa. Se on tuomarit tutkii, mitä tutkii. Eikö se sillä vähän ollut? Juu. Lippujen yli, tai niinku noista inkkien täyteen vetämisistä, niin ei mitään vitu rangaistusta saa. Ja mä saan sitten Jokinen pyörähtää ihan omia, niin vitu. Äijä vieläkin korpeen se tilanne, satana. Niin, kyllä sä vielä pääset kuittaamaan, Jerppi, sen tässä sarjan mennessä tuon vääryyden oikeudeksi. Kauden päätöstilaisuudessa tämä asia keskustellaan taas. Joo. Joo, kyllä mä katsellaan sen. Mitä tuossa tuomari on joku VHS-videokasetti, mitä pystyy kelaan, kun vitun ei varmaan niinku pysty kelaan niitä ollenkaan tai vehkeitä. Kestää 4 viikkoa katsoa muutama piste parille toki kaverille. Toki jos siellä katsotaan niinku ihan oikeesti koko kisan kaikki mahdolliset läpitte, niin kyllähän siihen aikaa saa kulumaan, mut kun ne pisteet pystyy laskemaan. Niinku, pisteethän pystyy laskemaan heti kisan jälkeen. Niin. Sit voi korjaa. Jos muutoksia tulee, niin ei se on vaikeasti korjata tulostaulukkoa. Niin. Pystyyhän ne pisteet itsekin laskemaan. Niin pystyy, jos haluaa oikein, juu, periaatteessa. Niin, ei mua nyt pisteet kyllä sillä lailla kiinnostaa, mutta kun muissa sarjoissa tulee jo kisan jälkeen heti pisteet tai seuraavana päivänä näkyviin. On se kilpailija ajatellen niin mielekkäämpi, että kun se kisa niin ajettu, niin se on saman tien tulee tauluun. Kun tuossa pisteet tulee, niin ei muista edes mitä on ajanut silloin siinä kisassa. Niin, se on kanssa sit toi. No, siihen täytyy ainakin. Mutta onhan siinä nyt kova homma ja kai niillä on muutakin hommaa kuin tämmösiä videopeleitä pläräillä. Niin. Hyvä arvio. Toisaalta oli 50 jokainen maksanut, että näitä saa niin ilmoitettiin ajaa. Niin, no. Nyt oli Teemulla hyvä kierrosaika kisassa, 17.9. Eiks toi kakkonen ja kolmonen nyt saa niinku selvyyttä toisistaan? Tai siis saa, todellakin ne on niinku nyt paikallaan. Siinähän voi olla joku varmistelu jo käynnissä molemmilla. No siltä se vähän vaikuttaa, tai siis. Tässä pelkää nyt pojat siellä vähän. Ei siellä ole mitään, se on ihan tylsä leikki. Helvetti teidän kanssanne. Te olette kaikki nyt reenannut liikaa. Häviää tossa kun meni niin sisältä tohon. Meinaat sä, että ne pojat on niinku tissiposkia. Eikö ne on liian paljon reenannut, niin ei tuu mitään vittu. Ne menee liian hyvin. Hyviä erät ajetti kilpaa loppuun saakka. Niin oli, se oli. Se Jerpi ja tuon vääntö oli kunnon vääntö. Hyvin vetää. Kyllä sieltä tulee vielä toi number 16. Mä pystytkö kattoo. Ottaa sisälle ja kylkeen, niin pääsis ohi. Kivioja, kyllä se. Kivioja kuulee onnilla vielä tosta hiilosta. No, siitä ja sisältä. Ei vittu! Ei ihan! Ei ollut tarpeeksi rakoa. Betoniin siihen. Kun ois vetänyt katolleen, niin ois harmittanut. Joo, tai ei vaikka kyljelleen paikalleen. Niin. Kuinka prasset siihen? Hyvä, joo, mutta ei onnistunut ihan sillä lailla prassella. Toi viimeinen kierros. Niin oli. Ai voi sentään. Jumalaa, taitaa lopeta pyörimistä ollenkaan. Joo, vois mennä se aidan taakse, niin se putoaa sitten jonnekin kaukaisuuteen. Kaukaisuuteen. No tos niin monta tapaa on ajaa tota rataa, että. Niin no. No mä katsoin tosta, että eri tavoin oli osa veti jotain sitä jyrkkää neulansilmääkin ja sitten kuitenkin melkein samassa tilanteessa oltiin siinä suoralla. Joo. Mannilla on tullut sieltä kaukaa ja mie menin ihan sisään. Neulasin silmä on siinä, että jos sulla on joku ihan kontis kiinni, niin se melkein tarttis, jos et halua, että se menee susta ohi, niin sisältä. Sisältä. Joo, tietysti. Joo. Mut sit siinä on se, että vedetään konttia ihan vitusti. Ai se on jo melkein vedettävä silleen, että osuu siihen puuhun. Niin varmuuden vuoksi sitten ajaa suoraan siihen puuhun. Joo, pääsee vähemmän murheella, kun ei voi syyttää kuin itseäsi. Se viimeinen puu on sellainen, että sitten menee läpi. Se ei pysäytä siihen. Oho, täällä on porukkaa. Finaali. Noniin. Häh? Mä pääsin satana jotain ajamaan vielä. Iloja on. Joo, finaali. Finaali lähtee. 12 jättää. Siinä on sitten sit porukkaa. Mä olen täysin viimeinen, mä voin tehdä yllätys. Hyökkäyksen täältä lähdetään, kun mä osaan. 10 tän liikkeelle. Aspi lähtee paaltiin. Niin kun sit tää josu sun kyytiin, kun tällä. Se sujuu. Ei se sujuu. Ei. Startis vähän jäi. Ei vittu. You're in the middle. Kyllä, ai. Kaikki painaa tänne ulkoreunalta. Järkyttävää 14 autoa ja kaikki pidetään itsensä tuolta ulkoreunasta.
Joo. Voi vittu! Nätti olla ulkomaita. Samanlainen kuin päivällä oli se finaali lähtö. Tossa tuli jo ton 14 tohon noin, niin oi, vittu. Sori Viitala. Älä mene sieltä! Kyllä päästään siitä vielä. Anna joutu vetää vaan, ei mitään väliä. Joo, kun saadaan vaan toi vauhti päälle, niin niin on. Siitä, anaa. Mä lykkään sua vähän. Älä tuu siihen! Tulla. Jos tuli heti vittu murhaa ajotaan tänne. Tästä sypätä tonne. Ketä oi sinne? Vittu, mä olen satana pässi. Tulikin vähän lujempaa. Ei jumala, kato. Vittu se taittunut mihinkään koko auto helvetti. Arvinen kuittaa kohteet molemmat. Niin kuittaa. Mä lesin jo sun varikolla asti sä tuli. Häh? Ei jumalauta. Pistä. Se ei oo huolta enää nois huomenna saatana virallisessa kisassa, kun mä en pääse siitä vittu ensimmäisestä jatkoon, niin mä pystytkö siin saatana kattelemaan sieltä hännästä. Sillain mennään. Oho. Aika lähellä on tommonen niinku kokonainen kaatuminen, mut vielä päästään kattomaan mestareitten ajolinja. Ei saatana. Läheltä on ajolinja. Kohta ottaa takana sit meidän kiinni, jos on aikamme pelleet. Mä pelleet. Melkein Rasse onnistuu. Mitä vittu on? Älä! Oi! Mitä meinaa pyssät painaa täällä kyllä tää auto? Tuo on ihan selkeesti pelottaa, kun on sun takana. Mene nyt, kun tossa on seinä vittu. Vittu. Mitä tää muutaka voi? Tossa nähtiin kummat pääsi asti ja Rasset on armisen ohi. Meni tosta tätä ulkopuolella. The lead has just done 119.0. Ai tässä ajaa vielä niinku useamman kierrosta. Sector 1 is 0.9 off the pace. Sector 2 is 0.6 off the pace. Sector 3 is 0.3 off the pace. Joo, niin on vielä. Eihän tää näe mitään, saatana. Näkee, 3-6 on nyt kierrokset. Vittu, tää on hikistä hommaa, jumalauta. Hyvänsä aina. Aina sama vitun laulu. Pistä tuulettimia, mäkin pistin. Nyt loppu niinku voima auto. Oi, on voima. Kuljen nyt saatana, vittu kun tää vaan sutii. Miten tää saa ettei tää sutis paikallaan vaan koko ajan? Älä paina kaasua niin paljon. Älä tuu pylkeen kukka. Hei Jakti! Helle, isolla vaihtelee. Joutuu isolla vaihtelee koko ajan. No mut vaikka se on kutosellakin vittu, niin se vaan suttaa saatana. No me rajoitti me vähän aikaa, niin ei suttaa. Varo kunnari. Mä tiedän, että se on vittu. Nyt on paha kunnari, sä lähdet. Ei, vaan ihan. Ei nyt tänne ole mitään.
Tää on kyl semmonen vidu AAA kerran vittu. Jotain apua me tarvittu. Push, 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 or we'll lose this place. Hei vittu, pitää panna kutonen päälle, et kulkee. Mitä? Ai! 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 Halmi lähti. Jaskin jo. Missä muut on takana? The gap in front is now 1.7. Oh. Ne siirtyi varikolle kattomaan teidän kolmen kisaa. Popcornit on valmiina. Armi sieltä puuttuu vähän osia autosta. Tai vähän. Armi on kärsinyt eniten mun ja Almin kamppailu. Vittu Melkkilä, älä... Oi vittu! Pitikö lykätä pihalle? Perkele! Ei se minä ollu! Vittu! Ei tainnut olla laps remaining. What's your best lap in this session? Enkä ollu minäkään. Hilkun tavalla. Off the pace. Sector 3 times okay. Älä nyt rupesi suunnittelemaan mitään. Tosi reilu teko saatana. Vähän työtäkää toisianne nyt. Vähän vaan tälleen nojataan. Heti me mennään ihan kylki kyljessä mennään. Josu, millaisia aikoja sä ajat? Ihan vitu, käy kasaa paskaa saatana. Se voi olla. Mä yritän tää tulla takkaan, mutta mä saa kiinni ollenkaan. No ei, mut ei mä vitu saa mitään aikaiseksi. Tää on ihan tämmöstä arvailu koko aika. Voi jumalauta! Voi vitun vittu! Kuka viittii tulla kylkeen noin? Mä tulin ihan samalla, kun säkin tulit kylkeen. Vittu, kun täällä on tommonen saatana keppi, helvetti. Joku saatana keppi laitettu kesken vielä tommonen saatana. Mä vähän himmatin siinä. Joo, ihan totena pyörä. Voi vitun vittu. Kyllä mä painan, että se oli ihan tahallinen, myönnän kyllä, että koitin laittaa luukun kiinni. Voi vittu. Nyt tullaan sit asetetään. Tullaan. Tullaanhan se nyt vittu. Ei jumalauta. Ei hyvän näköinen ohi. Se on hyvän näköistä toi on silti kohdalla vaikka. Aivan turha vittu tulla edes ajamaan huomenna. Joo, jo, ei kannata tulla, se on ihan tosissaan. Tässä ei välttämättä ykkös mutkaan näe tässä lajissa. Noi! Tullaan tuli seuraava. Ei riitä, ei riitä! Jättä vei! Bro, ei ollut paljon eroa. Ei ollut paljon eroa kyllä tossa maaliin tulossa. Ei. Tää on hieno maaliin tulo vittu. 0.0034. No ihan varmaa oli, kun sun kanssa meni siinä painiessa. Ihan vitu siistii. Niin oli, armi se auto ajas. Nyt oli hieno. No mitä helvettiä? Emmähän täällä kisakierros olisi nyt niin kauheesti jäänyt, mitä vittuu? Eikö tää pitänyt 17-18 ajaa? Nee, nää meni painimiseksi näinä iltä. No niin tällä ei mäkin voisin pysyä täällä justiin mukaan, kun kaikki vääntää ja vittu saatana kääntää. Kivioja jäi kärjestä 12.4 sekuntia. Joo. Paljon Saspil oli paras aikainen. 6.43. 19. Sulla oli 2.6. Ei se... Siin pitäis vaan alussa malttaa, että... Päivin vähän karkuun ja sit alkaa vaan. Jep. Miten sä pääset tuota Almiin karkuun, kun joka kerta se vähän se osuu, et se hidastuu. Niin. Joka kerta kun ajetaan. Kiipes, nyt se kiipes taas, oi oi. Sit se puhuu jotain hiestä vittu siellä takasuoralla ja sit se menee nauramiseksi ja... Huomenna no, ei naurata niin paljon, kun menee vähän totisemmaksi.
Mut se mun mielestä mä tiedän Arminen, toi sun tahallinen osuma, niin se on oikeesti, tekis niin mieli tehdä oikees kisas silleen. Palauta, Josu, sä tuli kova tohon kylkeen. Ei no, muuta hallitusta, kun koittaa laittaa luukun. Kunnon raivo. Ei oo oikein tästä vitun saatana arvaamista, että vittu mitä tässä tapahtuu. Vittu toi eka mutka oli kyllä melkoinen. Miten se laptop muuten lähti? Tehän siitä karkasitte. Mä en tiedä, sit joku tuli siinä mun perässä, mä meinasin pyörähtää. Joku onneksi osu muhu, että mulla kääntyi vehkeet suoraksi. Arminen oli siinä poikittain mun edessä, mä tulin siitä täysillä kylkeen ja siihen paaluun hyppäsin itse ja sä pääsit jatkaa matkaa. Niin, mulla kääntyi suoraan siitä. Joo, siinä kävi hyvä tuhuri, että pääsit ja siitä eteenpäin. Joo. Aspi sai ihan ina huonomman lähdön. Joo. Mut ei niinku ero oikeestaan paskaakaan, mut oi mä jännitti mennä sen ekaa mutkaan. No arvaa jännittääks mua, ku... Erppi pamautti aika vitun lujaa tos ekas mutkasta. Ai joo. Joo vittu, siinä, se oli siinä. Tota... Pystyt se vielä ajaa sillä autolla sen jälkeen? Hyppäsin varikon siihen sitä kautta sit uudestaan. Joo joo. Ei se meni ihan huonoa. Pellialta. Joo. Mennäänkö kaikki vetää vielä yhden treenit sitten? Mennään vetää tällä uuteen rataa tänne. Joo, mä pääsen yhtäkään lähtee loppuun asti ikinä. Aina sattuu jotain pientä. Mä menen painamaan tuon offikaalista dirtti katosukka. Mä yritän saada sitä ovaali dirtti lisenssiä nousemaan, kun siellä on se hieno UMP-mahdollisuus siellä C-luokassa, ei kun D-luokassa. Mut juu. Huomenna täytyy tulla varmaan sitten, jos kyllä siellä reeniservu tulee aikaisemmin sillä lailla ajoin, niin saatana mulla on pakko tullut katsomaan, joku saa kertoa, joku näkymä, miten täällä mennään edes eteenpäin, saatana. Joo. Kuljettajakokous tulee huomenna. Sekin just. Ei mitään. Oli hauska. No nähdään, mitä sääntöjä sieltä tulee. Tää oli kyllä hyvä tää viimeinen kierros tää. Kauheesti pitää nyt kyllä tulla enää, kun eikö se ollut puhe, että ne on niinku... Nyt nää millä vedetään ja sillä hyvä. Joo. Näin se menee. Kyllä toi vähän oma vikakin, toi on toi ensimmäisen kurvin vetäminen mulla, kun me hierotaan toi kiviojan kanssa hiukan kylkiämme siinä kiihdytyksessä. Sitten täältä ulkoa niin kun lähden kääntämään normaali linja tonne sisään, mutta eihän. Sieltä tulee pari kolme autoa kylkeen. Sulla oli ovi. Niin oli kai se ovi auki, kun mä lähden täältä ihan vasemmasta reunasta. Talle ei oo mitään. No, mut tota... Moro. Jani lähde. Mahdoton show. Mun tarvitsis käydä työpaikalla, mut kerkeenköhän mä 10.30 takaisin. Mä menen nopeasti, mä voin kerätä. Tohon 10.30 lähtöä midderi sieltä. Herätys. Mä tuun tässä varmaan pari minuuttia, 5 minuuttia ennen, niin se riittää hyvin.
Back in the business. No, back in the business. Tittudidi. Kello on 22.20. Two Wivers, mitä hiivatti. Sinne. Dirttiin. Misäs toi bossu? Long Beachilla. Ai saakeli. Sekin olisi houkutteleva ajatus, mut siitä tarvitsee varmaan pari kiekkaa ottaa reeniin nyt, kun se saakeli aireettiin ja nousi, niin ei olisi ihan nöyryytys. Katsotaas. Noni, tuli pienemmäksi toi. Show real timing. Katsotaas, osaankos. Config. Timing. Overlays. Timing overlay. Add spec to overlays. Specify one on this one. Mut jossain oli tota noin niin. Off, elikkä toi on, mut mistä me saan niitä säädeltyä? Timing. I will have this less ladder. Change the, mistä saa change the height, se ei oo description, mut mistä niitä saa säädeltyä? Onks tää erikseen semmonen joku shows real timing config. Niin, tää on oikeestaan config uudestaan. Mutta, mistä mä saan säädeltyä niitä satana parametreja? New version is available. If you were the... Ok. Kokeillaan pistää uusi IRT, jos se sit toimis paremmin. Timing. Windows options. Ahaa, et tuolta jostain kun painaa, niin pitäisi jotain tapahtuu. Katsotaan sinne, kun me saatiin ladattua toi, niin avataan toi tiedosto, setup-tiedosto. Avaa tiedosto. No. No vittu. Avaa. Eikö setup.zip, tää täytyy avata. Puraa. Sinne vaan joo, ok. Ihan sama minne. Setup.exe pitäisi tärähtää tästä ja sammutetaan toi, kyllä. Sammutetaan toi vanha JRT tosta hittoa ja English juu ja next, next, install. Toivottavasti tää ymmärtää poistaa vanha asetuksen kanssa samalla. 7 minuuttia aikaa ennen kuin alkaa kilpailu. Kyllä mä sitä eilen jo harjoittelin, mun mielestä siellä on sama ratake, eiks ollu? Driver's briefing. Lanier. Eikö se ollut eilenkin Lanierilla? Mun mielestä oli. Extracting! Takakeno, takakeno on midderillä, eikö limpulla päällänsä. Ai limppu. Finish. Launch. Noniin. Poistaa toi tosta. Ei vittu, nyt mä suljin sen.
tehtäväpalkki, vittu vaan tyhmä. Noni, mihin se teki sen shortcutin? Vittu kun mä oon niin saatanan turisti näissä hommissa. Toi varmaan. Sitten tässä noin vanha pois tuolta. Helvettiin nyt kaikki. Noni, jos siellä konfikki aukesi loading, tota taas tulee joku uusi erilainen konfikki-ikkuna. Loading, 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 driver's briefing, 5 minuuttia, lähde hetkeen. Onko siellä midderi jo lanieri testaamassa? Hei saatana, se huijas mua taas, tähän tulee vittu olaamaan, mutta ei se jää mitään jaksa saatana. Trukkireeni, siellä on vielä trukkireeni, vittu ne on kyllä ihan hulluja miehiä. Noni, loading config. Se on siinä. Tikkudidi. Two Vivers, herra jumala. Vieläkin. Hienoa. Vittu tää lataa kauan tätä. Mikä homma? Loading, loading, loading. Noni, mä oon rikkonut JRT, voi vittu. Oi vittu. Vitteen lutto ei olisi pitänyt koskea tää homma, oi jumalauta. Mun ei JRT toimi, saatana mä rupea itkemään. Eiks tää vittu tuu näkyviin tähän? Mhm. Miks ees toi on näkyvis? Standings overlay. Hei vittu tätä. Vittu JRT config, ei se satana, että vittu mitään toimi, sulje. Ei toimi. Ei toimi. Tähän tulee ainakin tää näkyviin. Mennään siinä radalla, jos se helppaisi, tai vittu ei pääs sinnekään enää. Join praktisen. Joo, niinku mulla on toi. No niin. Tästähän sanoo. Ah. Tää on oikein pysty... Ei pysty liikuttaa edes. Joku ton JRTkin. Aha, nyt on tuli toi. Tää on kun tää toimii. Saattaa tuntua pois. The leader has just done a 17.7. The leader has just done a 17.4. Huokkan aski, voi vittu, ja hän on niinku nopea radalla.
täytyy mennä vittu muuttamaan se tilanne. Huokkari tehdään juhli. Nonni. Huokkari. Jaha, no en mä kerennyt nyt pistää huokkari pois sieltä tulosliuskasta. Ei vittu vaan tyhmä. Reissi. Huokkarin kanssa voidaan päästä samalla servuun. Hyvällä tuurilla. Ei tätä tarvitse tallentaa. Mitä muita äijiä täällä on huokkanask? 1309 yritti mun 1409. Oho, kun se nousi, kun mä tulin pari kertaa neloseksi. Vai miksi mä tulin? On tää herkullista vaan tää aireissakin. Voi vitsi, kun tää on tämmöstä. Tääkään ei olisi muuten mahdollista, mutta kun on tää koronasulku, niin meikäläisen työsuorite on riittää vähän myöhemmin mennä, koska ei satana mitään tapahdu, että mitä tekin sitten. Me pärjätään. Ei se hookka, niin kun mä ei uskalla tulla sinne jonnekin pilipaliryhmään. Nää osais ajaa. Pit lane speed limit is 48 kilometers per hour. Coming out of the pit. Vittu, tää on eri rata. Ei tosta keltaisesta. That's a new fastest lap for black, 17.3. Tuolta. Tämähän on eri rataa, saatana, voi helvetti, olis tänne harjoitella. Vai onko eri rataa? Ainakin tuntuu, että on pitempi retki ajaa täältä. There's a car behind, take care, rejoin him. Hei, tää on se. Watch your speed. Look out for the pit speed limit. New fastest lap for York, 17.0. P10. Viittynä mä en oo ihan uuden. Miksi kertaa harjoittelemaan? Mä ainakin tuntuu ehkä näin. Inside clear. That was 18.5. Watch your speed limit in the pits. Car in front has just posted a yellow right side. Clear up high. Ei täällä ole lainkaan niitä satuna vihreitä. Watch your speed. Ei ne oli ne helppi. Look out for the pit speed limit. Ei ne oli ne mitkä ne on. Ei ne oli yhtävät hyvät ne saatana. That's your quickest lap in this session. The guy ahead's lap time is 17.9. What's your speed limit in the pits? Eighth place. That's your best lap in the session. You're now 0.5 off the pace. That lap was 17.5. What's your speed limit in the pits? Watch your speed. That's the end of the session, P8. The track temperature's rising. It's now 43 Celsius. Looks like you're clear on the pit exit. We've got 2 laps to get the job done. That was 17.2. Fastest lap for York, 17.1, P3. Look out for the pit speed limit. Look out for the pit speed limit.
Watch your speed limit in the pits. Watch your speed. Okei, 17 risalat. Mitä tuolla on ajettu? 17 tasalla mä jäin kymmenyksen. No, juu, vähän reilu kymppä. Siitä vähän tulee pakkusen maalaa. On hieno värinen, tommonen vähän niinku auringonlasku värinen toi mun katusukka. Katusukka. Hiekkasukka. No niin, Randall Hutchins, Hutchins. Ihan hyvä, että ei yhtään ruotsalaista, norjalaista, samanlaisen ei tule paineet niiden voittamisesta. Tulosliusko, mä olen kyllä miettinyt sen jo, että todellakin oli, sinne oli aikaisemmin niin, että nimet oli ensin, mutta mä en tiedä, mikä pituun tähden tämä on mennyt sekaisin tämä juttu. Nyt odotellaan. What is wrong with you all, Aaron Goldsmith? Kakkospaikka. Tuliko se tuu paha mieli? What is wrong with you all? Minä itken. Indiana, poliisista. All American series, Willen NASCAR, Omnigable, kovat on mainokset Thomas ja Jackson ja Steelin mainoskin päässyt tänne. Moottori saa mainos. Arctic Cat, Carrison. Yleisö on vähän väljästi, ei ole kauheasti napannut ilmeisesti tää kilpailu. Yleisöä ei ole kiinnostunut. Skenik. Näyttäkää sinne vähän yleistäkin kuvia, kun mä näen kyllä tuolla varikolla värikästä porukkaa. Noniin, siellä näkyy vähän yleisö. Harva joukkoinen yleisö. Väliä on ja pidetään koronaturvavälit. 23 on radan lämpö ja 28 muuten lämpö. Pieni, siellä on pikapiton parkissa amerikkalaisen tyyliin. Amerikassa me varmaan ollaan jossain Lanier. Missäköhän päin maat tämä on? Pitäisi tutustua siihen. Siellä näkyy koko katsomo. Artikkatin mainokset. Pitti. Variko. Rakennuksen katolla. No niin. Voisimmeko päästä kilpailuun? Pikkuhiljaa. Tää on kyllä hullua. Tää on niinku aika, jos kestää tommonen alta minuutin. No ehkä 30. Ja sitten täällä on saatana lyöty 5 minuutin kuoliet. Come on. 30 kierrosta ja silti ajetaan. Line up on the outside. Pit road is closed. Nonni. Offigial base track on siellä edessä. Nonni. Kyllä käyli on. Todella helvetin good luck. Kymppi paikalta Michael R. Wansi toivotteli semmoista Plainsista. Jännitys tiivistyy. Tiivistymistään. Otetaan ryyppy. Laps. Let's make them count. The track temp is 23 Celsius. We need to follow car number 10 in the outside column. Aiha. Kisa on kakkosmies, ei lähtenyt edes kisaa. Lähtee varikon vai mikä idea? You need to catch up to the guy ahead. Ei mulla oo guy ahead. Pinkki auto on kärjessä. No Ryan Craft on minkillä auto. Okay,
No niin. Next time by, niin. Green flag. Catch up to car number 10. Ei täällä oo car numberita, niin se on vittu jossain sinisellä varikolla. Ei oo car numberita niin paljon. Tosa on ykkönen. Kakkosta ei oo, sitä kolmaa. Alright Josh, get ready. Elikkä mä oon tää nyt. Green, green, green. Stay high. Mun mielestä on kyllä noin vittu pinkit nakit, kun on noin. Tai pinkit saatu näkee hyvää, sit on hieno leveä nakit. P3. No niin. Carlo, inside's clear. Mä näen sen kyllä. Ei muuta kuin hanaa. Yeah, the leader has just done a 17.3. The guy ahead has just done a 17.3. The guy behind has just done a 17.3. Oh, our frame will be minus number 1. Car inside, keep high. Uh-huh. Clear inside. P3. Car contact 0 tuli siitä. Se taisi lähteä Narnia meikäläinen. Polaa se. Puit sinne vadaan. That's a new fastest lap for York, 17.2. Eat more James, vai mitä siellä lukee? Gap to York in front is now 0.8. Eat more chicken, ei vittu oikein. Pit lane speed limit is 48 kilometers per hour. Fastest lap for that lap was a 17.2. Look out for the pit speed limit. Watch your speed. You've just done a 17.4. Watch your speed limit in the pits. Ykkönen ja kakkonen, siinä vähän taistelee. CJ Black on lahdessa, kun ei päästy tuon mennä vähän karkuun, niin tuu ottaa vähän tosta. Look out for the pit speed limit. The gap to York ahead is now 1.1 seconds. Oh, hey, nyt tulee jo kierroksia. That lap time was 17.6. What's your speed limit in the pits? Vissuuta maa. What's your speed? Joo, ja siellä se kierroksia ohitetta on vittu kolaa kärkiä ja vittu. York is now leading. What's your speed limit in the pits? Katsotaan mitä se vielä keksii toi vittu kierroksella jäänyt. Austin Miller on 2 sekunnin päässä. Watch your speed. Look out for the pit speed limit. Your lap time was at 17.6. Lähellä ollaan. What's your speed limit in the pits? Vittu, nyt toi kärkeä ja pääsee karkuun. What's your speed? Tulee kakkospaikka täytyy ottaa tuolta kolmosta. Nyt on yllättävä vähän noin. Watch your speed. Vittu! Right side, clear right. Watch your speed limit in the pits. Your last lap time was at 19.0. Jaha, joku kolas tuo vittu helvetti. Austin Miller pääsi aika lähellä. Nyt vittu. Nyt täytyy saada sen osumaan noin. Mutta kohdilleen. Kule.
Okay, Josh. Halfway home. Fuel's good. Look out for the pit speed limit. Oi vittu liikaa. The gap in front is now. Nyt se pääs ohi. Saatana. Watch your speed. Vittu siis se ei pläkkikö tulla ihan yhtä liikaa. V4. Look out for the pit speed limit. Tuu. Kiitos. Black. Yeah, that was the idea, yeah. What's your speed limit in the pits? The gap behind is now 2.9 seconds. That last lap was at 17.9. The gap ahead is now 0.7. To get a clue. P6, that lap was at 18.0. Watch your speed. Look out for the pit speed limit. Watch your speed limit in the pits. Coming up on rear, they're outside. Vittu! Oi vai tuu vai, saatana. Black is closing in. The gap is now 0.8. P5. The gap in front is now 0.8. Look out for the pit speed limit. Your lap time was 17.9. Watch your speed limit in the pits. Come on, Josh. Push, push, push. We can get this guy. On your right. Outside line's clear. Got one on the inside. Still there. Clear low. The gap in front is increasing. It's now 1.2. That lap time was 18.0. Got one inside. Clear on the inside. One car inside. Clear inside. Sixth place. Two laps left. You've just done a 18.2. Right side. Clear. Clear outside. Watch your speed. One more to go. Watch your speed. Look out for the pit speed limit. One more lap to go. Watch your speed limit in the pits. Your lap time was 18.0. Watch your speed limit in the pits. Saatana ei riitä, ei vittu riitä. B6. Paskaa saatana. Vittu. Great job, driver. Paskaa, great job, driver. Vittu nyt vituttaa saatana. Oi jumalauta. Tää kuluu niin vitusta rataa, että mä en vittu oikein enää ymmärtänyt millä tää vittu ajaa. Saatana.
Mut oli pahan vääntöä, satana. Oli kyllä vääntöä. Helvetti. Pinkin auto vittu vielä enemmän muusin. Kuinka paljon tuli incidenttejä? Tuolta se pitäis näkyy. Vittu ei yhtään mukavaa. Pitääks tää paikkaa? Se kuittaa taas ja katsotaan mikä on totuus. No vittu on vittu autosta lähden niinku luulista olis tullu sano incidenttejä. Vittu! Ja tää satana vaan loading täällä helvetti. IRT:n config. IRT:n config vaan loading. Continue. Eikö se olla 10 minuutin päästä uusi sessio? Ei tule mitään löydy. Moise Ries Results. Se Arch, katsotaan. Results. No niin, Chase York. Kato, i-ratingi. Plus miinus ei mitään, niinku mä oon ruukien, ei ne näy tässä, mut tää mulla näkyy se, että mulla oli tossa 1419 i-ratingi. Seuraavaksi kisassa nähdään, mihin se on muuttunut. Täällä on hei jotain C ja B luokan äijii ja D luokan äijii, vittu hei. Hei vittu, menkää ajamaan sitä satana UMB modifiedilla ja tulkottaa vittu ruukia helvetin dirttisukkaa yhtään vittu leijumaan. Veijarit tähän nostaa vaan lisenssiin. Mitä mä saan incidenttejä loppujen lopuksi? Nolla. Eikö tosiaan nolla? GJ Blackikin sai 4. Plus 21. Hei, ei välttämättä tommonen 1-0 kisa, ne vittu meikäläinen on kuule siellä. DR-luokassa pääsee ajaa umppii, modifiedtii. Katsotaan, näytetään offigia reiskaidista, mikä, mistä mä puhun. Tästä katsotaan. No. Täältä. 30, Battle of the Little Wings. Hei, find offigia fucking race guide. Noi. 30th week dirt car ump modified. Hei. Mikä sen nimi on? Sarjan nimi. Miksi ei sitä näy siihen? Toi lähtee 7 minuutin päästä. Elikkä series Oval, Road, Dirt Oval, Streaks. Aha, ja sillä on joku hieno nimi annettu. Muddy Mess. Muddy Mess. Dirt Big Block Modified. Ei se ole se Muddy Mess. Super Slide. Beetle. En minä enää tiedä mitään helvetti. Offigia reiskaan, että täältä mitään löydy. Dirt ump modified. Dirt car ump modified. Miksei se täällä löydy täällä niinku täältä? Niin aivan, se on tää ineligible series, missä toi, kun mä en oo siihen vielä päässä, kun ei oo vielä lisenssiä, niin tämä, vanha kunnon impi, umppi ja Limaland Motorsport Park, eli toi sama, missä ajettiin äsken.
Tuleeko se Maider, Maihti Maider ajamaan tämän kuule sukkaa soralle? Soraa sukkaa niin sanotusti. Tulees nyt. Ystävä hyvä. Tuonne, plop. Ready to register, sinne vaan. Mitäs tää tarkoittaa taas? Joo, visible. Viitollakin rukkireeniin veidivataan yötä myöden, satana. Lahtinen, no vihdoinkin Dirt Street Stock Challenge Open Practice Start Time 10.28. Mäkin menen sit, jos päästäis samaa. Join Practice, vittu, mulla toi auki. Oh, noin. Tarpeeksikaan kun huutelee, niin sit se tulee, että se on varmaan reenon, olisiko sen puoli tuntia siellä salaa mitten, tai sit se on nyt iltapalaa. Ja kattonut, että miten sitä ei kuulu ajaa, kun meikäläinen harjoittelee. Nyt nähdään, onko muuttunut aireitti, niin 1419 oli tossa ja... Kyllä kai se pitäisi ainakin parempaan suuntaan mennä, jos 13 kuskia mä olisin tää kuudes teoriassa. Katsotaan. Fastest lap for Martin, 19.6. Kaikki 11 nousi. On täällä midderi. New fastest lap for Fleming, 17.8. Take care, there's a car approaching. The leader's just done a 17.3. Ah, Lahtinen tulee perään, se ei saa päästä liian lähelle, ettei midteri tuu kolaamaan niin kuin hän kehuu. Lupaa seille, että hän tulee kolaamaan. P5. Taipale sieltä radalle, että päästäis samaan lähtöön vai ei se loppu lopaa. Watch your speed limit in the pits. New fastest lap for Fleming, 17.2. P2, watch your speed. Ai vittu, kun se ei olisi tullut hyvä aika varmaan. Look out for the pit speed limit, your quickest overall. Ohi saatana! Oskara Varra Martin oli siinä. Vedettiin kuule se kärkeen aikatauluun silti. 17 saa. The guy behind has just done a 17.1. You've just done a 18.0. Watch your speed limit in the pits. Look out for the pit speed limit. Last lap was a 17.3. What's your speed limit in the pits? What's your speed? That lap time was 17.1. Look out for the pit speed limit. What's your speed limit in the pits? Tää toi näyttää midteri. Your last lap time was at 17.3. What's your speed? Midterin tota ratiiniks. Look out for the pit speed limit. Your quickest overall. Your lap time was at 17.4. Ei saa enää niinku. Aika, watch your speed limit in the pits. Huono näistä arvotaan koko aika, vai pitäisikö se parantua peräti? Taas, että se ei näin vittu. Watch your speed. That was 17.2. Vah. Look out for the pit speed limit. Look out for the pit speed limit. Interi meni varikolla. We'll need to come in for repairs. They've shown us the meatball flag. Well, that was at 18.5.
Watch your speed limit in the pits. Slow down. Missä meidän pitti on? There's a car approaching. Don't cross the white line. Watch your speed. No se oli se reeni siinä. Tää midderin näyttää rotiinkin. 1377. Mulla on 1430. Kyllä voidaan samaankin päästä. Ehkä hyvällä tuurilla. Riippuu kuinka paljon täällä on porukkaa. Race. Yes, yes. Race, race. Jäi reenejen paras aika mulle sinne Gary Flamingin 507 reittiin. Mitäköhän se on puuhailu? Hän on kuitenkin B-ratingille. En tiedä, se varmaan tykännyt ajaa aina. Lopettaa heti, kun joku koskee. Mikko Lahtinen samassa lähdössä. Noniin. Jee. Yeah. Nyt siellä varmaan Mitteri painaa kuitenkin aikaa, jos paalu paikassa aika, niin se on semmonen ovaali velho. There's a car approaching. Don't cross the white line. Watch your mirrors. Just done a 17.3. B2, the leader has just done a 17.2. You've just done a 17.2. I don't know, I don't know. The guy behind has just done a 17.4. Quickest lap. The leader's just done a 17.1. That was a 17.1. The guy behind has just done a 17.2. You're currently 0.3 off the leader's pace. That lap time was 17.3. Coming up on your... The guy behind has just done a... Clear high. What's your speed? Oh no, hey. Yeah, I'm on right side, clear of height. That puts you 0.5 off the pace. What's your speed limit in the pits? Tää ei oo niin hyvä rata kuin viime kertaa, mutta siin pääsi mun mielestä ohi. On your right, clear, right side, clear of height. Sillä ei ohi, niin toisen rata tää on niinku ihan tämmöstä. Coming up on the inside. Peräkkää ei oo. Inside line, you got one, clear inside. Niinku pustu vaan se ohi. That's the end of the session on B2. Thomas Galbrechti. Kyllä siellä midderikin saa kyllä neljänneksi paras aika. Hyvä oli aika. Ei muuta kuin kuoli pöytään. Pit exit looks clear. Okay Josh, we've got two laps. Let's get this done. Speed limit. Pole position. That lap was a 17.0. What's your speed? Look out for the pit speed limit. Ei mulla ole ikinä toi toinenkin jakka nopeammin kuin ekaa. Mä vedän ekaalla sen ajaa ja sit sillä hyvää. Hei vittu. 17.0 sanoo ajaaks vittu. Ja vittu alle sanoo. 16.971 painoin siihen vittu. Watch your speed limit in the pits. Look out for the pit speed limit. Paalupaikkaa lykkää vittu. Tässä tänään dirtsi niin toki. Dirtsi saatana sukaan ei painaa paalupaikkaa. Jostaa väitä. Mikäli jäädä keskustelua.
Watch your speed. Hyvä aika, sekin 7.2 on ihan lähes kylpiltään varmaan sun painoa. Älä pärisen noin hulluna. No niin, paalu paikallaan, lalalalala, otetaas. Pistetään siltä, että voidaan pitää. That's the end of the session, pole position, nice one. Pistetään ihan lap 0 ja siitä play. Ah. Tosta saatte nauttia paalupaikkaa miehen suorituksestaan. Ei vittu vaan sekaisin kun seinäkello. Hienoa kuvaa lykkää. En tiedä. Aivan tota... Walliin nuolle vedettiin niin sanotusti. Sopivas voimassa siitä uutta ja... Paalupaikkahan tuli ekaan nopeella heti, että tää toinen on paska. Joo, siinä se kuulee moottoriäänestäkin, ei vittu kuulee mihinkään. Pystytäänkö tästä kattoo midderin kiertoaika, jos mä vaihdan tästä. Midderi, sen osa. Jos tästä painaa tota lap. Lap 0. Hei, gridi, huuh! Meidän se vittu myöhästy gridiltä. The air temp is 28 Celsius. The track temp is 21 Celsius. Meikäläinen kattelee vittu vaan sitä uusintoa ja vittu myöhästy lähdöstäkin. Hold position behind the pace car. Ja inside line vissiin. No niin. Tää onkin mielenkiintoista. Joo, next time find green flagi. No ihan vähän hipailee siinä. Ready. Be ready. Go, nail it. Stay high, uh-huh. We got one inside. See, he's still there, keep digging. Clear on the inside. Oh no, got that. Car inside. Inside's clear. V2. On your right. Outside line's clear. You got one right side. They're outside. The leader has just done a 17.5. That lap was a 17.4. Coming up on your outside line's clear. Aha, we're at down the wall there. You're now in the lead. You've just done a 17.2. Watch your speed. Pit lane speed limit is 48 kilometers per hour. Okay Josh, there's a car exit in the pits, heads up. Joo, ei joku jo sieltä vittu pitää, jos heads up. Look out for the pit speed limit. The gap behind is now 0.8. We're quickest right now, that lap was a 17.1. No, 17.1. You've
just done a 17.3. Siinä oli ensimmäinen jännä paikka. You're in the lead. The gap behind is now 1.3 seconds. What's your speed limit in the pits? Ah, oh, 70 orders, that big deal. What's your speed limit in the pits? No, nee. What's your speed? Heads up, there's a car rejoining. Look out for the pit speed limit, that was 17.4. What's your speed limit in the pits? Wow, that is out there. Seinä. Okay. Look out for the pit speed limit. Okay, Josh, there's a car exit in the pits. Heads up. No, heads up, be on. Your lap time was at 17.4. Coming up low side, they're low. The gap behind is now 0.9, you've just done a 17.7. No niin vittu, kun tää muuttuu liukkaammaks tää rata, niin ei meinaa osaa enää ajaa. What's your speed? Come on now, sorry man, I ain't got no room. What's your speed? The car stopped on the bottom. Go high. What's your speed limit in the pits? Halfway home, fuel looks good. That lap time was 17.5. Look out for the pit speed limit. Look out for the pit speed limit. What's your speed? Your last lap time was at 17.9. The gap behind is now 1.0 seconds. Että sieltä tulee toi satana joku kurtti. What's your speed limit in the pits? Kurtti paini vaan sieltä satana painaa vittu. Chris Wilte painaa ihan just vittu ohi, että jos saa vittu keksimään. Look out for the pit speed limit. That lap was a 17.7. What's your speed? Ah, nyt se näin se vielä pyöräytti itseasiassa. What's your speed limit in the pits? That last lap was a 17.7. Siin käy silloin, jos vetää tota liian nyrkäs tohon, niin kun keräytyy tota viime kisassa mä huomasin keräytyä sitä lunta, kun tarraa, tai tota lunta, kun hiekkaa tarraa tohon sisäkurviin, ja sit sä vedät siihen, niin vittu sun autossa on pyörähtää. You've just done a 17.8. The gap behind is now 4.1. No niin, nyt on ihan ok. Ok, heti takamatka. Täytyy antaa pidettyä auto liikkeessä, kun tuntuu, että tästä tulee niin vitu liukas tästä vaan. What's your speed? Kyllä reunasta. Ei oikein tiedä millain täällä pääsis vauhdikkaammin eteenpäin. That lap was a 18.0. Tällä ei rauhallisesti röökkelemään varmaan vaan. Look out for the pit speed limit. Nyt ei kannata enää tota
Tää on tota... That was a 17.7. Asfaltti niin paljon näkyvyyttä, ei kannata varmaan niin paljon vaan sudittaa, kun nyt menee renkaat kuluu, et... Täytyy yrittää vaan, ettei sitä pitoa tosta. Watch your speed limit in the pits. Tosta, tosta sillä lailla. Nyt ei voi enää vetää sillä lailla lainkaan kuin aikaa jos. The car stopped on the bottom. Aha. Watch your speed limit in the pits. The gap behind is now 3.9. Siinä oli tommonen miina etetty, legendaarinen miina mihin... Watch your speed. Ei oo ennenkin painannu. Ehkä ei tullu näiks. Look out for the pit speed limit. Thomas Galbraith, 4.4 sekuntia. That lap time was 17.7. The gap behind is now 4.3 seconds. Watch your speed. Two laps to go. Come on, Josh. Two laps left. You're P1. Your lap time was 17.6. One more lap for the win. Come on. Your last lap time was at 17.7. Perfect drive. Absolutely flawless. Absolutely flawless. Anna mulle sitä kehuu, kissa. Ai. Satana! Midderi pääsi aitiopaikalle katsomaan, millain säältönä homma hoidetaan. Homma hoidetaan. Brum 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 himaa. Se on voitto. Se on victory! Oi saatana. Sorry. Look out for the pit speed limit. Look out for the pit speed limit. Siihen pittiin, kun ei mitään äijääkään näy missään. Se on tuolla takaa se pittimies. Mitä helvettiä? Ai. Nice. Continue. Katsotaan se resultsit. Statsit. Saiks edes kisaa nopein kierrosaikaa? Tuliks hattutemppu? Vittu se olis kyllä harvinaista herkkuu. Se olis varmaan ensimmäinen. Kyllä sillä näyttää, jos se siihen tullut kontaktiin siihen kierrosaikaan, niin 17.063 ja kuule. Se oli paalupaikka, hattutemppu, hattrick. Vittu ja congratulationis sit satana pöytää. Nyt on vittu ruudun kaappauksen aika. Titti. Discordin kauniiseen maailmaan. Katsotaas nyt vielä, tuliks siitä oikein hattemplaista session result, ainakin sieltä tuli D paperi, no sieltä tuli last session results, katota. Kyllä. Hei, baalu paikka, kisan nopein kierrosaika, 0 insi ja voitto. Se on hattrick.
Oho. Mä oon sekaisin. Oi voi, täällä on kauheat tarinaa. Sori, ei ollut tarkoitus henkiä tänne, kun on pieni hullu. Oi herra jumala. Offigia races findingi. Pistäis tässä findingi Offigia race kuide. Kello on 23.21 vois vetää. Noni. Ai saatana, toi on vasta vartin vai toikin saa. Limaland Motorsport Park. Mennään se kokeilemaan tommosella purkilla nyt sit, miten se toimii. Toi lanieri on nyt ajettu läpi, kun sieltä tuli jo voitto. Sinne. Tommonen vertaan sit lopetetaan tältä päivää tää saakeli häslääminen. Häslääminen niin sanotusti. Mitä vittu, eikö ne näitä voi tässä olla repi irti hullua?
Ei vittu. Midderillä on heikko tuuri ollut, sanoisinko. Ai voi mitä. Huonoa tuuria. Hui huimasta meikäläisen dirttiovaali ratiinkin nyt sit nousi. Pääsi ruukiest pois, sain D-lisenssi. No niin, näin mennäänkin sit jo lujaa. Katsotaan mitä se sanoo. Kato, D2.4 ja 5 satana. Fastest lap for Smiley, 14.7. Ei saa vaihdet pesää. Pit lane speed limit is 48 kilometers per hour. That's a new fastest lap for Roller, 14.5. As the car approaching, watch your mirrors. Stay behind the white line. Ajettiin tää saatana. Fastest lap for Brooks, 14.3. Tää vammonen rataa. New fastest lap for Jones, 13.9. Eilä oli tää kivi saatana show kanssa. B9. Osuttiin vähän seinään. The leader has just done a 13.9. Fastest lap for Purcell, 13.9. The track temperature is falling. It's now 16 Celsius. P8, you're currently 0.8 off the pace. New fastest lap for Smiley, 13.7. Joo, se on pistänyt parit tuollaiset rajakivet tohon. Ei kuule, ei kuulkaas pojat, vaikka tässä ne on varmaan ihan setuppi, mutta vittu ei mihinkään käänny saatana, vai onks mun se setuppi, vittu se sama setuppi kuin viimekskin. Onks tää joku vittu avoin setuppi, täytyy kattoo varikolla. Vittu ei saatana mihinkään, ei vittu mihinkään. Right side, clear high. Right side, clear outside. Eighth place. You got one right side, clear outside. Vittu, tää on kyllä villipurkki. Noin. Okei. Okay. Katotaas, onko mulla se tuppi, se vitu väärä se tuppi, vai onko tää avoin se tuppi, vai mikä täällä on. Katotaas kyllä oikeesti. Kun ihan yhtiä vammastaa kyllä. Setup identical to Limaland. Ei voi säätää. Eli kyllä tää on tämmönen vittu aikalain sama oloinen kuin viimeksi vittu. Ihan vittu vammonen vehjä satana. Ei tiedä millaisen saa kääntymään vittu. Täytyy mennä yrittämään harjoittamaan. Vittu mennyt suoraan. The guy behind is just done a 15.3. Saatana. There's traffic behind. Watch your mirrors. Nyt sit ihan oikeesti. Rauhoitus satana. Sekopää auto. Vittu ja heti seinään. The guy behind is just done a 14.9. Noni, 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 noni. P9. The guy in front has just done a 14.4. Vittu nää kiveet on kyllä ärsyttäviä, miksi tämä siinä on täytynyt laittaa tänne? 10th position. That was a 14.9. Äijät on siinä vehkeiden kanssa. The guy ahead has just done a 14.3. No taas kive yli. Vittu kiveet. The lap time was a 15.5. Saatana. Hei, nyt mä en tiedä miksi tää on, nyt on tuntunut vähän vammaiselta tää auto. Vittu mulla on tää varmaan toi saatana O. Right side. Mulla on nyt hei automobiilista kakkonen satana säädökratiin. Mä ajattelin, että kui se tuntuu niin vittuu vammaselta toi satana. Kui se tuntuu niin vittuu vammaselta toi satana. Tuntuu, että Forza ei auttanut vaikka korttista, kun toi tuntuu jotenkin niin tyhmältä. Toi. Tuntuu niin tyhmältä toi. Mikä toi oli? Ja sensit oli väärät, niin tuntuu niin tyhmältä toi. Toikin toi saatana vitun. Mikä se nyt on? Toi äsken se tyhmä helveti. Trukki perkele mitä ajettiin vielä jossain. P8, that's your fastest lap today. That lap time was 14.0.
Sori, nyt vedettiinkin oikein kunnolla seinää, kun ei oikein vittu lähtenyt. That's a new fastest lap for ei Anderson, 13.6. Eikö mä saa... We've been called into the pits by the stewards for repairs. Auto. Sori, vähän hämäsin siellä. Nyt pitäis olla oikein kaikki nää. Katotaas se vielä tuossa. Otetaas tuohon ihan parkki. Katotaan, että on oikein tuo. Sensit. Joo, se on kaikki ihan ok. Noniin, lähdetään sutimaan. Car approaching, watch your mirrors. Hyvä puhe, kukaan ei saanut mitään vittu selvää, saatana. Äijä yrittää löytää vittu sanaa, eikä vittu sanaa tuu suus vittu. E9. That puts you 0.9 off the pace. That was a 14.5. You're currently 1.2 seconds off the pace. You've just done a 14.8. No kun ei saa yhtään vittu mutkaa taittumaan sillä lailla kun haluaa, että sä tulee joku kulttu vittu sylkeä, kun mä tain melkein sen taittumaan. Pitillä päästi aika hyvin hei. Näikö? Eli tollain pääsee pitillä. Vittu kun nää lähtee tolleen vinoon. Mene nyt helvettiin siitä. Siitä vihreät mennään ulos. Vittu kun se on siinä there's traffic behind. Puolukka pilus, saatana. Ai tänne pitää mennä. No mennään siis. Hän on, näytti mun vähän mallia. Vittu kun tarvitsis saada kierroksi jostain. Toi on edes kytkin. Tässä ei niinku saa. V10. If you spin out, stay there. Just shoot up on the other side. There's a car leaving the pit lane. Vittu osui siis sellana perse seinään. Jumalauta, se meni muuten ihan hyvin. Inside. Siihen saakka ihan hyvin. 13.6 pitää tehdä. Sori. Täytyis varmaan vetää noin jotenkin noin. Paremmin noin. Porsat vielä uudemman kerran veivata. Tuo on kunnon se tutti. Jää, liikaa. Liikaa. Ollaan sitä kivillä. Slow downi. Watch your speed. Vittu, mä oon kyllä tää sana niinku ihan vittu hukas. Vittu tää kyllä, vittu ajoo vielä joku päivä tähän tänä vittu kolitekki. 18 newtonmetri, no niin, 23. There's traffic behind. Et sä nyt satana mene sillä lailla, et keveenää mitään isompi numero, eikö semmonen ollu? Joo, nyt on vähän niinku kevyempää. Kevyempää peliä. Saa vähän nopeampi käännöksiä tehty. You're now 1.1 off the pace. That lap was a 14.7. Vittu mä sanoin, että tässä kisassa vaikka järjestää vähän täytyy ymmärtää, miten tätä pyöritetään tätä. Mutta vähän niinku tohon tyyliin vissiin pyöritetään, että tosta se vittu taas liikaa. Taas seinässä saatana melkein. Vittu ja nyt seinässä. No vittu mä sanon kyllä. On ihan niinku siinä höntsäs kuule jätkin, vaikka oli se tuppi. Siellä ehkä väärä, mut. Ei se saatana siitä kyllä vittu paljon helpotu jumala, että tää on ihan yhtä vittu sanana ihme ajokoira. Täytyy kyllä saattaa jotenkin lähtee. V12, that
last lap was at 14.5. Luulen, että täällä ei saa enää tommoista 13 aikaa, että täällä saa varmaan sen verran kuluun. Kun tää täytyis kaasulla vaan päästä kääntymään heti kun vittu joudut vittu niinku vauhti hiipuu ja lähtee vetoon pois, niin vittu ei mihinkä saatana, ei vittu mihinkä. Ei vittu mihinkä, sit kun se lähtee vittu vetoon pois, ei vittu mihinkä. Täytyy saada koko aika pienessä liivissä menemään. Vittu, millain tää niinku... Tästä voi niinku yrittää tehdä joku pilvan ajoa niinku... kyseeseen. Coming up on the inside. Inside clear. Tästäs malttaa niinku tosiaan pikkukaasun mennä niinku ja sit... isompi kaasu, niin saa sen kääntymään ja... Sit taas pikku... pikku liivin ja... taas kunnon pikku... saa sen kääntymään. Taas on se pikku liivin ja... Vittu tää on nyt. On tää ihan vittu. You're now 1.0, off the pace, V12. Joo, just tämmöinen. Morjeen, on ollut liikaa. Koitas me miten saada se lisku nousemaan, niin päästä kumaan. That time was 15.0. Äkki lisenssi vaan nousuu ja tänne maan alle. Now 1.0 seconds off the leader's pace. You're currently 1.0 seconds off the pace. That lap time was 14.7. Ah, eiks kisa jo alaa? 5 minuuttia vähän vittu mä oon tiltas. Reen vittu menee vetää sauvut satoa. Vittu mä oon surkee helvetti. 14 sekuntia. Pääsin alle 14. 13.9 ja tää vedetään 13.5. Tää tois olla yli sekuntia jäljessä. Oon jo päässy. Oon jo päässy sentään. Puolen sekunnin päähän. Pidetään pieni tauko ja pistetään tosta joku ammattimies ajamaan. Steve Smiley radalla. No ei oo enää radalla. Steve Smiley painaa. Steve Smiley. Ei tuu tuon radalla. Ron mitä vittua te sieltä pompitte vittua radalta? Ketään siellä radalla on enää vittu, ei kettää vai? No niin ja niin. Katkeen, ei kun noin on just radaa ketkellä, saa sinisen. Vittu tää on paskalla näitä mua. Koleto. Missä se koleto on? Koleto on. No ei oo radalla. Tossa näkee ketä Daniel Satriano on ainakin. Thank you.
tääkin saa vielä, sit lähdetään kyllä nukkumisalle. Yritetään se viimus kaar, request new kaar. Tulkis paremmin. Tää meidän Discordi täällä on. Kierreli on hukkeli, se on nyt kauhean hyvän varmengen. Limppu sai parempaa kohtaan peikkiä. Jumalauta, hienoa oli. Se on viimeisen päällä. On enemmän kulmaa. Käsitin saa enemmän voimaa. Kuperkutin voimaa, kun mekin tarvitaan. Hyvä tonne mun pidot. Tänään on Salomus taas näin mun johdepuja. Jumalan siunausta, kun tää menee lopuun helposti. Mennään nyt praktiseen. Ei muista muuten tuu valmista. Saatamme tässäkään hommasi kiinni. Nonni. Täällä on hyvä pää pyörällä. Milloin päin tää rotti nuo? Niin, vittu tää kolisee. Hei, mä ajoin ylinopeutta. Sorry. Black flag. We'll need to come into the pits to serve the penalty. Tullaan. Tollain. Kosti. Servattiin se penaali. Aika pienen kierroksen täytyy olla, että saa kyllä vaihteen pesään. No niin, nyt ei ajeta ylinopeutta. Ron Joneesta. Mä ajattelin, että Roy joins sun. Watch your mirrors, there's a car approaching. No niin. Heti vähän liikaa. Forseen. 15th place. Ai vittu on to you, 0.8, off the leader's pace. You've just done a 14.4. You're currently 0.9, off the leader's pace. Ja speedorama. 14.5. Ah, no niin, qualifying startin 2 minuuttia. Ai tää ei enää heitä mua suoraan, saatana. Täytyy ihan itse viivota. Joo, oh. 40, no ei se voi orata olosuhteistakin eroistoikin, tai sitten ei oo. Tai sitten mä oon vaan niin paska, veikkaan paskuutta, niin B- ja A-luokan miehet on siellä kärjestö, C-tä-D-tä. On tää sitten B-luokan miehiä jäljessäkin. No, katsotaan, mikä on race pace. Mhm. Täällä on 23 kuskia kuitenkin. Ei emme mennään valkoisella autolla tuossa täällä. Your exit's clear. Don't cross the white line. Ah, elikkä tosta mennään. Saamme radalla. The leader's just done a 13.7. Aika kova. Hei, strength of field 1725. P2. The leader has just done a 13.6. The guy ahead has just posted a 13.9.
25. That lap was at 14.0. Coming up low side. They're low. Aika ylhäällä me vetää tää linjaa. On siellä paremmin. Wow. The guy behind has just done a 14.2. That's your fastest lap. You're now 0.1 off the pace. The guy behind has just done a 13.8. V2, good lap. That's your best in the session. That lap was a 13.6. Oh, sorry. Tää on kyllä tämmöset saatanan taiteelle, mis täältä on ollu. Toi liila on vaan koko ajan tuolla mulla. Taas oli pieni rollakonta. That puts you 0.5 off the leader's pace. Ah, puolen minuutti edelleenkin johtaja valmis tehtyä, jossa ajaa vieläkään. You're now 0.6 off the leader's pace. That lap was at 14.2. Pieni kontakti, nolla kontakti. Currently 0.5 off the pace. You've just done a 14.0. Se on puuttuu aurista. The leader has just done a 13.7. You're currently 0.9 off the pace. That was a 14.4. The track temperature is increasing. It's now 18 Celsius. The leader has just done a 13.6. You're now 0.3 off the pace. That last lap was a 13.8. Tää on kyllä villi laite. Saatana mä en oo. Tää vittu villi puuhaa. The leader has just done a 13.5. That puts you 0.6 off the leader's pace. 13.5 tosiaan noin huiput päälle. Mä en ole varma, miten se tekee vielä. Varmaan vähemmän vaan asuu. That's the end of the session, V4. Miks mulla on valkoinen auto? Mä haluun takas mun ranssi auto. Sori, R. Miks se ollut kontrolli R, missä lataa ne maalit? Control R. Noniin. Lataa mulla orange color vähän oli. Onks sitä taas on training bench buildis. Mulla oli oranssi väri ykerrä ja mä osaatte sen valkoisen ajaa. Pit exit's clear. We've got two laps to set a decent training time. Training bench on varmaan buildis. Vittu osu seinää, ei varmaan hyvä. Tää on hyvä. Yritän tässä seuraava kohtaa aina. New fastest lap for Lopez, 13.5. Siis oli se aika joo. V8. 13.5, no se on se mun paras. En oo vittu lujempaa varmaan pääse, saatana. P8, saatana. 50, puoli sekuntia, 13 sekunnin radalla. Vittu, mä en tajua. Tarvitsis kattoa, millainen ajaa. 23, no on se nyt sentään parempi kuin ei mitään, mut jos pysytään hengissä toi kisa, niin joo, sitten se on jännittävää. Miksei toi, täytyy kattoo, tehtiin toi training page, vittu, onks se jotenkin. Vittu mun tildis, saatana.
motherfucking trading paints. No niin, sinne taakse, totta vittu kai. No niin, ei se ollut päällä jostain, sit mitä se on vittu sekoilu trading paintsia. Training bench sekoilu, täällä on 9 tippuin, joku tuli siihen vittu 1000 letteen. Jonathan Karhoffi. Downloading. Noni, 100% all files up to date. Pitäis toimii. Joo, 1000 vittu mulkku. Live, skinik. Ei saa vaihdettua tota alla. That's the end of the session. P9. Line up on the inside. The air temp is 21 Celsius, 8 laps. Stay behind the pace car in the inside column. Okay, Josh, nice and neat. Stay out of trouble. Go, go, go. Green flag, green flag. Time was at 14.4. The guy behind has just done a 13.5. That's a new fastest lap for Richard. Right side, clear. 8th place. Looks okay, 6th place. Your lap time was at 13.9. The gap in front has increased to 1.5. The car behind is catching. The gap's now 0.6. Good lap. That's your quickest so far. Two laps left. That was at 14.2.
last lap. Your last lap time was at 13.9. The gap ahead is now 0.3. P6, there's the checkered flag. Come on, dude, your last turn, you wrecked me, you give me quit. Ah, great job, driver. Great job. Ei vittu, ja valkoinen auto, vittu mä olen Coast. Joo, tää oli yksi hiitti. Sitten on toinen hiitti. Kuinka monta kisaa? 8 laps. The track temp is 17 Celsius. No mitä nyt? Ei meikäläinen pääs ajamaan vai? Info. Stay behind the pace car in the inside column. En mä pääse radalle. Nyt mä vittu sammutan ton JRD. Vittuun saatana. Tuntuu, että täällä... No mitä nyt? Miksi mä vittu saatana pääset tästä? Why I'm not on the grid? No vissiin, siinä on joku syy. I'm a stupid European bear with me. Here we go, be ready. Hei, miksi mä en vittu pääse tän satana, tiiäks sä tonne? Tonne vittu... Go, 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 2 liters remaining. Alaa palkkii vittu, välillä on päässyt tästä kun painaa. Sorry dude, that's all me. Vittu, nyt ei pääse satana. Vittu. Mä en saa tää tästä nyt pois tää vitun timingiin ja päällä. Pitkään jotain Windows-ikkuna, joka sulla on päällä. Täältä vai? Firefoxilla. Alt-tab. Jaa niin, se oli se Alt-tab legendaarista. Joo, kyllä. Vitsi. Yritin... Saakeli päivitelty tai JRT, nimittäin sehän meni ihan jotenkin jutturaan. Tosa. Ei. Mullakin on joskus tullu. Tai välillä, kun näkyy välillä, en mä tiedä mikä tässäkin on taika. Tää on etu Windows ja oma taika. Moo. Toi. Sammutin taas toi kokonaan. Ei se nyt tuu vittu näkyviin. Helvetin pässikone. Näit helvetin tietokoneita. Valttaa. Voinko mä tästä niinku sulkea ton? Ai, ten! Ja sitten... Ton ja... No nyt se tuli tän näkyviin, jee! Yeah. Okei, okay, elikkä nyt ei oo JRT päällä, niin kun niin näyttää, niin pistää uudestaan päällä. Serveri tosta. Kui se edes tulee tän vasempaa alapalkki? Ah, relax yourself, motherfucker. You don't have to put your brake on the fucking corner. Don't want to nyt alko. Nyt alkoi amerikkalaisten reuhaaminen. Niin tää vittu tulee tähän viimeiskin loading line. What? Se jää vaan loadaamaan jostain syystä. You can't spend your fucking line, man. Don't. Mitä jenkis alkaa meneen tunteen kiinni. Yes, sir, you're away, see this about Nack. Ei vittu tää menee. Nyt alkaa... Nack, yeah, man. Oikein kunnon viihde. Sona tällä myyt. Alkaa painamaan sieltä tarinaa. Katsotaan lähteeksi. Aika niin, räpsii kaikkea sakeli. Ah, eiks mä nyt vieläkään pääse? Pidinkö mä nyt suoraan Featureen, kun mä olin, vai tipuinko mä kokonaan pois? Varmaan tipuin kokonaan pois. Results. Follow the pace car. Vittu, en mä ainakaan mihinkä pääse, saatana.
Kieltä sä nyt, kun mä nyt heti pois. Konsolation. Vittu kun olis voinut lukea säännöt, millain tästä menee eteenpäin. Vittu kai mä sanon täällä ihan turhaa vittu, olen pyörintää jalois vittu. Resultsi. Mä olin tommonen kuolipyssä. Sitten mentiin kisaa, mä olin G, kuoli, race, kuudes. Okay Josh, be ready. Floor it, green, green, green. 2 liters remaining. Ja sitten G, R, mitä nyt? R, race, 6. Tää se varmaan jossain voitais kertoo konsolaation. Race details. No täältähän me se nähdään. Tää ei nyt vittu tuu. Run the top line! Mun JRD ei vittu tuu näkyviin. Ei tuu JRD näkyviin, se on vittu mulla jotenkin nyt tiltissä. Sekin tiltis, vittu kun olis aikaa näpärät näitten tietokoneiden kanssa. Tää helvettiin sen koko konaan siitä vittu. Sellana ei se on nyt liian. Toi ei vittu toimii jo. Toi ei toimii ja vittu toi ei nyt toimi sitten ja. Asia kunnossa. Fastest lap for Anderson, 13.6. No niin, oppikaa reiskaa, katsotaan sieltä. Oleks mä nyt turhaa tässä äänänä länkyttänyt? Tosaa se kerrotaan. 26 max entries. 2 laps lone wall advance 0. 8 lap heats of max 13 drivers. Advance max 7. Invert 0. Eli kyllä siitä niinku jos mä olin 6, kyllä mä niinku advanceen pääsin, mutta ehkä. 10 lap non-stacked consoles of max 12 drivers invert 0. 30 laps main of max 18 drivers invert 0. Kyllä mä ilmeisesti tästä teoriassa voin päästä vielä jatkoon. Nyt on konsolation heat 1, heat 2. Tää siis on otta. Vittu tätä kun se ei tuu se satana. Fox is just retired from the race. Fox on retired. Joko päästään kisaan. Joho! Vittu on lyhyt aika, gridi aika 50 sekuntia. Noniin, sit katsotaan millain tässä käy. Vitun typerä tämmöset sellanen hiittikisa odottelemaan. Ihan vitun hyvä. 11 sieltä lähdetään peuhaamaan. 30 kierrosta. Nonni. Se oli paljon lyhyempi se ensimmäinen ryndi. Täältä voi juosta pois. En oo sitä ikinä painunutkaan. Miksei mulla on vasemmalla pään kääntymistä vitu tyhmää. Siellä on paremmat maisemat. Täällä on pimeä. The track temp is 17 Celsius. Aaron Glaubaukki has disconnected. Netti loppu. Nyt on vaihde päällä. Follow car number 18. The inside lane. No niin, no niin. No koittakaa nyt vittu lähtee liikkeelle, mitä vittuu te niinku. Mikä tollakin on ongelma tuolla? Ei vittu. Vittu kun ei vittu menee miten. Vittu nää on kyllä vittu vammaisia autoja. Vittu kun ei kukaan pääse edes suoraan näitten kanssa. 18 autoa vaan odotettu, se on nyt valkoisella autolla niinku siihen ei tuu trading pagesikään ei toimi. No niin. Koska sitten sit lähdetään. Green, let's go, let's go!
Nyt. Heti on joku katolla. Ei kai ne saanut mitään yellow ei tuu. Ei vittu hei saatana. Lette 18 car vai vittu. Se on nyt mun vai. Eiks oo? No odotellaan sit jos se tulee joku. Mut hei vittu ihan oikeesti. Vittu, kuka saatana Tampio tähän tämmöseen kilpailuun on päättänyt lyödään tähän hei kato tota. Come on Josh, just settle down, find your rhythm. Lette 18 car vai. Misä se 18 car vittu viipyy? Green flag, next time by. Line up on the outside. Left miten noin on nyt päässy? Noin on päässy saatana vittu? Mua kierrokseen eteen tässä vittu. Are we left down now? Kaikki sen tähden, kun se 18 auto. No vittu, tämähän meni hyvin saatana. Aha. Takaa tuleva huoli pitää paikassa, elikkä ihan turhaa odottelee sitä saatana. Right side. Clear. Jäi aika monta sijaa saamassa. Jos ei kuten enää kelta, niin pitäisi ajamaan. Coming up on your left side line's clear. 13th place. Tähän tonne pommi. Right side. Pikku pommi ei haittaa saatana. Jokainen pitää vittu huolen omissa saatana. Keep high. They're all around. Fastest lap for Richard. Low side, you got one. They're inside. P12. Noniin. Yellow. Stay behind the kolmones auto. Isä on kolmas auto. Poleet on Andressa. Vitos auto. Gabriel Mauricio. Vitos auto. Mauricio is leading the race. 11 car. Mene ohitte. Noniin. Noniin. Pit road is closed. Joo, en mennyt turva-auto ohi. Jaahan juuri, sitä ruveni, en mä tajunnut. No. Nyt ilmeisesti ei oo. Siellä on ehkä osa kierroksen ohittaa, mutta ainakin paljon nyt on valkoista ympärille. Sen tää vähän kivempi ajaa. Green flag, next time by. Line up on the outside. That's the 16 car. Se vittu 16 car. Stay behind the 3 car. Vittu täällä on. Outside line, stay behind the 3 car. Siellä se on jossain tuolla edes, vittu jäin yhden. Yksi jäi väliin, no ei se haittaa. Tää on ihan hyvä paikka mulle. Green, green, green. Tässä ei ole kestä nää keltaiset niin kauan, niin että ei oo ihan vittu niin korjasta vaan. That last lap was at 14.5. Vitu seinä, saatana! Is now 2.6. Inside line, you got one. You got one right side. They're high. Yellow. Tämä varmaan aiheutui itse se yellow. 16 car. Stay behind the 16 car tuolla. The 11. Mut en mä nyt voinu sitä kauheesti. Richard is now leading. Hyvä, Roni yrittää mua neuvoa. Single file, stay behind the kakkosauto. Älä se on iso, vaan mä enää Satriano, mene ohitte Satriano. Satriano. Mene ohitte Satriano. Hyjä, sait murpaa malle. 11 autoa tuossa on nyt sit. Kumpi on 11 autoa? Vittu täällä on tätä pakkoa. Vittu näillä on eri satana numerot noissa kylissä. Ai, tämän mitä mä täys. Stay behind the 2 car. Ellei te niin, Momo. Mä sitä syy ite. Mä ei
Mä sitä katsoa niin sinun bro. Inside line, no niin. Mä kuulin kota kuulta niin sillä paljon. Mitä vittu sen kari? Puhu jotain kieltä, mitä ei voi ymmärrä. Mä oon annut Meksikoa siellä. Base car is leaving, joo, no niin. Green flag, green flag. P12. Right side. Sorry. On your right. Ei pystynyt mitään tekemään. Ei pystynyt mitään tekemään. Ei ne ainakaan liikaa viimuuta ja sitten meikäläisen katsoa, että on joku halunnut skarpia. On your right, Walt, they're outside. Sitten vielä oikein tajuussa, kun on sillä lailla, että ajetaan. Nyt on ihme, jos ei tuu juu. Stay behind the nine car, Derricki. Toi on holding heri toi yksi. Come on, guys. Äijät ei pystynyt pysymään radaa kyllä montaa kierrosta. Ihan että 11 auto. Mikä nuo 11 auto? Daniel Satriano, stay behind the 11 car. Tule Satriano ohitte. Aika jää sit taakse nyt jäämään. Ei kun. Toi Bowreadio 11 vissiin. Bowreadio 11, relativan. Ei vasemmalla sijoitus ja oikealla se auto. Stay behind the 11. Toi pinkki on 11, vaikka siinä lukee 38 ilmeisesti. Vittu kun näin löydy olleet on viivittelyä. Outside bro, stay behind the 9 car. Tuolla oli siitä, että musta löysiä. Getting ready here, getting ready. Kaksi näin duu... Jaa, mulla on miehen 10 insiä. Kaksi näin tulee DQ. Aha, no ei sitten ei kannata enää ottaa niitä. Green, green, green. Joo. Hyvä, että joku pitää niistäkin huolehtia. P8. The gap in front is now not rotate. Ei ole tosi insejä, ei ole lainkaan, mutta tuntuu, että tää on ihan vittu tästä. On vittu hullu meihemiä. You've just done a 14.2. Go low, go low. Right side, clear. No niin, ja taas vittu keltainen. Äkkönä vetiin, että Rebecca on tuu tekijä. Stay behind the 8th car, Cody Marlon. Jaha, ja vittu 8th car ei pysy edes vittu tiellä. Stay behind the 11th car, on niin Bowreadio siihen. Noniin. Oli hyvä väistö. Ne oli, yritin parhaani saatana. Noniin. Vittu 13 kierrosta, hei vittu tästä tulee ihan pelleily, kun täällä on näitä vitun keltaisia lippuja. Mulla tulee enemmän näitä sellanen insseikin helvetti, stay behind the 11 car. Tulee näitä insseikin sen tähden just, kun tässä on tämmöstä vitun pelleilyä. Ihan hyvin pystyy ajamaan, että sä kyllä luulisin, että pystyy ajamaan tätä paremmin ilman insseikin, kun ei tulisi näitä keltaisia näin paljon. Katka ihan inside line behind the 8 car. 8 cars leaving. Hävisikö mä taas yhdessä, joo. Green flag, green flag. Seventh position. Stay high, we have one inside, clear low. Cars on both sides, all clear, good job. Three wide, near the middle. Olla monta, ei haittaa. Clear all round. One car inside, clear on the inside. B9. Josh, halfway home. We've got plenty of fuel. 10th position. Plenty of fuel. You've just done a 14.5. Aha, se meni sieltä spinolaamat. Eikö tuliks siitäkin nyt yellow, kun hän pyörähtää nyt totta saatana. Helvetti tulee yellow. Daniel Satriano takaa varmaan. Richard is leading the race. Takaa katsotaan sillä. Ei mua nyt johtajat kiinnostu paljon. Satriano takaa pysyy tää.
Ei mene mihinkään pitäne laine lähtemään, ne on nyt siljenty vaan huimaavasti. Huimaavasti. That road is closed. No niin. Single file, sitä ei pihänti kakkosauta. Tää single filekin on niinku vähän tämmönen kukkakaalirakennelma. Mitä te yritte puhua jostain päässi tätä? Inside file car. Noniin, se on ehkä Satrian on perässä, jos jotain. Se on toi sininen vai? Oli joo. Hang on, we're not going green. Hang on, we're not going green. Mä oon kiinni, että siltä kaksi. Vittu kun ne puhuja tää ihme kieltä. Green flag, next joo, time green flag, next. Mampula pai. Green flag, next time by. Saatana. Mulla on edelleen tää valkoinen auto. Getting ready here, getting ready. No me ollaan ready. Pace cars in. 18 jotka ei oo enää paljon jäljellä. Green flag, green flag. P7, the gap in front has increased. It's now about 0.9. Saatana seinä. Onneksi tuli nolla monta. You've just done a 14.6. Se pyritään painaa joku ohi. Yeah, on the inside. Saatana. They're inside. Ja ulkoa painaa ohi. Ai saatana. They're up high. They're all around. Aika hyvä vittu. Hän mahti noin vielä. Se oli hyvä ohi. Antaa ohi. One car inside. Clear inside. Hyvä ohi. Saatana. Siitä vetoja. Hanaa, vittu pitää on kohta nää hiokkaa nimessä, nää on melkein vittu asfaltia. Ja nää on pitää kysyä niinku toi. Saatana, mitä pitää kujaa. Vittu tuolla veivota. Inside, mine, you got one. Inside, clear. Mitä tuolla? Mä ei ihan näin voida. Car inside. Inside, clear. Mä voidaan painaa niin paljon kaasuvirmiä. Ei oo pitoja. Kunhan sylittää niin paljon. Car inside, keep high. They're low. Two. Oi vittu, tuliks siitä incidentti? Go inside, please, that car. Go inside. Paska! Too many incident points. Vittu, mistä muka tuli? Nollaks. Tuleeks niinkin, että jos on tarpeeksi mun nollaksia, niin sit siitä tulee jossain vaiheessa kaksaksia. Tässä on suluis nollaks kaksaksia. Joo, munkin mielestä on tosi kevyt kontakti. No! Voi veljet, no, ei se haittaa. Go inside! Vittu. Mä sitä ruvettu toi alku vähän varovaisen, mutta vittu kun mä... jotenkin en tajuu. Kaks. Nousi alkuun tuli. Kun siinä oli sit tää vitu meihin, niin mä tajun, että täytyy väistä niitä. No! Saatana! Ei plus, ei kuu. Tyy. Kevyt kontakti, joka muuttuu kovaks. Paskaa, saatana. No! Get ei tää tarvitse saatana enää kattoa, jumala. 14, mut ehdottomasti... Joo, ehdottomasti oli ihan siisti. Kyllä tommonen kokemus. Pitääpä koittaa. Seuraavalla kerralla uudestaan, nyt kun hiukan käsittää tota konseptia. Joo, siinähän ne lukee, kun lukee vaan paremmin silmillä. Se oli kyllä jännittävää. Erittäin jännittävää. Niin, no sillähän mä nyt oon vetänyt, on sain ton D-lisenssin sille saakelin dirttivessalla.
Mutta toi Umpin kanssa on kyllä, toi rata on kyllä vittu, ne on pistänyt tuon tuohon pienempään. Se oli eilen tuli toi sille dirttisukalla. Oli tota toi sama rata, mikä äsken oli, toi Limalandi oli eilen, mutta nyt siellä oli Lanieri siellä tänään. Tuli vaihtuu joka päivä. Joo, mutta ehdottomasti täytyy kyllä kokeilla uudestaan. Toi on ihan hauskaa puuhastelua kyllä. Toi on aika villii venoa tuolla Umpin kanssa, satana. Nyt täytyy mennä maate. Ei auta itkumarkkinoilla. Hyvää yötä. Hyvää yötä ja seuraavan päivän huomenna. Se äijäsarja vittu, siitä ei tuu mitään, mutta mennään nyt kärsimään, saatana, se kun on kerran lähdetty mukaan. Jees, se on moro.